Ossi Väänänen, Sami Salo ja Aki Berg, Toni Lyrman. Suomen ykkösketjussa Jere Lehtinen, Saku Koivu, Teemu Selänne. Kakkosessa Peltonen, Jokinen, Ruutu. Ja kolmosessa Hagman, Kapanen, Hentunen. Neljännessä pikku muutoksia, eli Eloranta palaa sinne. Riku Haal sentterinä, Jarkko Ruutu toisella laidalla. Tänään sekä Olli Jokinen että Toni Lyrman pelaavat sadannen aamaottelunsa. Kanadan maalilla Martin Brodeur. Edellisen ottelun siis sivussa ja hän on ollut suuri puheenaihe täällä. Avauksen Koivuja vastaan Draper, Thornton, Dawn, tämä DDT-ketju. Puolustajapareina Robin Regier, Scott Niedermayer, Eric Brewer, Adam Foot, Scott Hannan, Jay Baumeister. Ykkösketju on Lemieux, Sakic, Iginla. Toisessa ketjussa pelaavat Smith, Le Cavalier, Heatley. Ja kolmannessa Gagné, Richards ja St. Louis. Tässä kokoonpanot hetken kuluttua täysi ryminä päälle. Tätä kattausta on rakennettu yli 2 viikkoa. Kaikki herkut ovat nyt tarjolla. Maailman parhaiden kiekkoilijoiden turnauksessa Suomi on ensimmäistä kertaa finaalissa. Vastakkain ovat Pohjois-Amerikan lohkovoittaja Kanada ja Euroopan lohkovoittaja Suomi. Kumpikin on välttänyt tappion tähän asti ja tänään jomman kumman on hävittävä ensimmäisen ja samalla viimeisen kerran. Tervetuloa mukaan. Ja Kanada Centerissä on ollut armoton hulabalo koko kuuman päivän. Median ruletti on pyörinyt aamusta saakka ja tämän hallin sisältä on lähtenyt jo tähän mennessä tuhansia haastatteluja maailmalle. Tunnelma on sähköinen. Kaikki alkaa olla valmista. Tähän otteluun piti alun perin tulla Kanadan kansallislaulua esittämään Paulin Gretzkin, eli Wayne Gretzkin vanhimman tyttären, mutta paine oli ilmeisesti liian kova. Nyt näemme Kanadan Idols-voittajan jonkin vuoden takaa ja Suomen laulun esittää Robert Pomako. And please join Sass Jordan in the singing of the Canadian national anthem.
on meininki. Kyllä joo, Toronto saa kyllä hyvän äänen aikaisesti, kun täällä on meininki. 19 000 katsojaa on pakkautunut Air Canada Centeriin. World Cup-finaali vuosimallia 2004 käynnistyy hetken kuluttua. Ottelun tuomareina ovat tänään Paul Dvorsky ja Steven Walcom. Greg Dvorsky, Brad Lazarowicz ovat linjatuomareina. Mika Kiprusovin torjuntaprosentti 94,8. 1,18 päästettyä maalia tähän mennessä. 2-0 peliä tässä turnauksessa. Toisessa päässä Martin Brodeur, 100 torjuntaa, torjuntaprosentti 97, 0,75 päästettyä maalia tähän mennessä ottelua kohti, 1-0 peli. Tämä on viime kauden kahden parhaan NHL-maalivahdin suuri taistelu. Tällä hetkellä kahden maailman parhaan maalivahdin taistelu. Näin lyödäänkin peli nopeasti käyntiin ja kuten arvata saattoi, niin tässä peluttaa Kanada Koivua vastaan Thorntonin ketjua. Kiekon ottaa Timonen Suomen maalin takana ja tästä syntyy ensimmäinen pitkä kiekko. Millä luulet, että Suomi parhaiten tästä ensimmäisestä 10-minuuttisesta selviää? Se on äärettömän tärkeä pätkä. Erittäin tärkeä. Kanada tulee kauhealla vauhdilla. Kanada haluaa ajaa suomalaiset päädystä läpi ensimmäisen 10 minuutin aikana perinteisen kanalaisen tyyliin ja saada yleisö innostumaan. Suomi täytyy vain jäädyttää peliä niin kuin USA vastaan. Miten tärkeä luulet, että tämä peluttaminen on Kanadalle? Varmasti tärkeä, että se oli huono kolikon kääntöpuoli, tuli se kääntöpuoli Suomelle, että mä uskon, että Kanada tulee aika paljon käyttää tätä omaa vaihtoehtoa. Kanadalta jäälle suuret tähdet, Lemieux, Säki, Iginla, Suomen ketjuna, Jokinen, Tuomo Ruutu, Ville Peltonen, Olli Jokinen, USA-ottelun paras pelaaja aloittamaan. Tämän aloituksen hän jää kuitenkin Säkikille ja näin lähtee Kanadan hyökkäys vaivoin käyntiin. Väänänen Salo sulle puolustajaparina. Sami Salo ottaa rauhallisesti kiekon. Brewer, avausmaalin tekijä tsekkiottelussa. Jokiselta syöttö hermostuneesti päätyyn. Adam Foot luistelee kiekon kiinni omassa kulmauksessaan. Tuomo Ruutu taistelee kuitenkin Suomelle kiekon hyvin. Sitten lähtee Kanadan vastahyökkäys. 3-3 vastaan Kanada tulee. Säkik. Ja nyt ottaa Lemieux taitavasti kiekko. Tässä on ensimmäinen paha paikka ja se on maali. Maalin tekijä Jeremy Ginla. Loistavasti tehty maali ja karmein alku. Karmein mahdollinen alku Suomelle. Painajainen toteutuu ensimmäisellä minuutilla. 52 sekuntia pelattu ja kiekko on maalissa. Vähän liian isolla riskillä suomalainen yritti päästä syöttöön väliin ja se koitu heti. Säkikin loistava poikittaisyöttö ja syöttö tulee Lemieuxlle ja keskeltä tulee. Sitten se on Säkik, joka tekee maalin, eikä Iginla. Säkik painaa suoraan syötöstä sisään ja Kiprusov ei ehdi kertaakaan torjua ennen kuin kiekko on maalissa. Maalintekijänä on Joe Säkik. Mari on muutaman syötön tässä turnauksessa antanut, joka on mennyt suurin piirtein mailojen läpi, niin ei voi antaa miehelle näin paljon tilaa. 52 sekuntia. 1-0. No nyt nähdään sitten, mihin tämä avausmaali johtaa. Thornton jälleen jäällä, syöttö keskelle. Suomella taka-ajan asema heti ensimmäisellä minuutilla. Säkin maalintekijänä, Lemieux maalinsyöttäjänä ja se oli vaan niin hienosti tehty maali kuin ikinä voi olla. Timoselta kiekko Nummiselle, painajaisalku Suomelle, mutta se on vasta ensimmäinen siirto tässä ottelussa. Paljon joutuu kuitenkin Suomi tekemään töitä, jotta palattaisiin lähtöruutuun. Kiekko on Nummisella, Numminen keskelle. Ja syöttö Hentuselle, Hentunen spurttaa perään. Baumeister, Hentunen taistelee sen, mitä taisteltavissa tilanteessa on. Hagman. Kiekko uudelleen Hentuselle. Tämä maali antoi ainakin aivan uudenlaisen latauksen tähän peliin. Ja suomalaiset heräsivät heti ensimmäistä hetkistä. Nyt on paikka! Onpa hieno tilanne, mutta Martin Brodeur näyttää, miksi hänet on kahden viimeisen vuoden aikana palkittu Vezina Trofilla NHL:n parhaana maalivahtina. Suomen täytyy saada painetta Kanadan pakkeihin, just niin kuin Kapasen ketju sai. Uskaltaa pitää kiekkoa, koska tsekki teki sitä Kanadaa vastaan erittäin hyvin ja Suomen on pakko tehdä. Ja tässä on Suomen pienin kentällinen pystyy tekemään näin hyvin pitää kiekkoa, niin muistan, että Suomi pystyy tähän muukin tekemään. Ja kiekko tulee sitten Bärille, Bäri vetää ahneesti. Laidat ryskyvät, kun tilanteeseen tulee
suomalaisista Riku Haalainen, nelosketjun sentteri. USA-ottelussa hän kolmannessa erässä Haala ei paljon pelannut, koska silloin Olli Jokinen tuli kahteen kentään. Uskotko, että tänään suunnitelmissa on sama homma, jos Jokisen peli kulkee? Uskon joo, koska tämän pelin jälkeen ei varmaan pelata pitkään aikaan, niin nyt voi ajaa miehet niin kuoliaiksi kuin vaan. Maalintekijä Säki tulee aloitukseen, hän saa Jokisen tässä vastaansa. 2:08 on ehditty pelata jo Kanada sentterissä. Ja Kanada on saanut haluamansa alun, mutta sen jälkeen Suomi on mielestäni lähtenyt taistelemaan rohkeasti. Timonen ampuu Brodeur nopeasti Lemieulle, joka antoi loistavan syötön tähän avausmaaliin. Peltonen hyvin eteenpäin tuoma ruudulle. Tilanne on kuitenkin paitsi. Suomen pitää päästä äkkiä Brodeurille kiinni, koska ilmeisesti rannevamma, niin ehkä jos jossain vaikuttaa, niin se vaikuttaa kiekon pelaamisessa. Että varmasti koppeja pystyy ottaa hyvin, mutta ei pysty syöttämään. Nyt näytti, että oli vähän sellainen ote maailmasta, että normaalisti ei käytä sitä. Kiprusoville tietysti karmein mahdollinen alku, eli heti kiekko häkkiin ensimmäisestä laukauksesta, eli ei pääse kunnolla edes lämpöön. Ja näin Suomi sitten pitää kiekkoa hyökkäysalueella edelleenkin. Kiprusovilla tavallaan kummallinen tilanne, hän on kertaakaan torjunut. Ja kiekko tulee Downille, Down ampuu suoraan päädystä ponnahtaneeseen kiekkoon, eikä ole kaukana, ettei tästä synny toista maalia Kanadalle, mutta nyt tulee Suomi hyvin. Koivun ovella syöttöyritys, Selänne ei saa kuitenkaan kiekkoa, siinä oli ykkösketjulla idea. Väänänen ottaa kiekon, Väänäsen veto päätyy. Sinne liukuu ensimmäisenä Regier. Hänen avauksensa on kuitenkin huono, näin Timonen ottaa kiekon, 3 minuuttia on nyt takana tästä World Cupin finaaliottelusta. Jäätävä suihku Suomen niskaan. Siitä joukkue näyttää kuitenkin toipuneen hyvin, sillä nyt tullaan vahvasti. Haagman ampuu puolustajan lapaan välissä, kiekko katsomon puolelle. Toivottavasti Suomi yrittää käänteistä psykologiaa, että annetaan Kanadalle hyvän olotunne heti alkuun ja sitten isketään. Kanadahan meni tavallaan sellaiseen vipuun, johon Kanada hyvin harvoin menee Tšekkiä vastaan. Eli kun Kanada teki maali, Tšekki iski kahdesti alta minuutin maalin Kanadan päätyyn, ja se tiedetään, että tänään samanlaista ei varmasti pääse tapahtumaan. Numminen, jälleen kiekko Timosella, Haal Eloranta, Jarkko Ruutu Suomen hyökkäjinä. Ruutu möyrii kiekon perään, mutta nyt on peli vihelletty jälleen poikki. Joukkueiden edelliset kohtaamiset Prahassa viime keväänä puolivälierissä Kanada voitti jatkoajalla katkerasti Suomen. Silloin maalintekijänä oli jatkoilla Danny Heatley. Pelihän päättyi 5-4 numeroihin. Ja täällä on suomalaisiakin tullut paikalle tänään 100, mutta toistaiseksi heillä ei paljon kerrottavaa ole tästä. Barry, Urjo kulmassa, Richards, St. Louis, Jänje, ja jälleen kiekko Suomen maalin ohi, Brewer ampujana, kiurottaa Adam Foot. Colorado pakki pelaa maalin taitse kiekko Brewerille. Suomalaiset tekevät nyt valtavasti töitä, mutta tässä saattaa käydä näin. Hyvin kuitenkin Aki Berg heittäytyy tilanteessa, Berg panee kaiken likoon. Oli tärkeä katko. Kyllä joo, 2-0 ja sen rupeaa selkäranka notkahteleen, että täytyy kyllä nyt ruveta uhrautumaan poikia. Kanadalla on melkein joka ketjussa liukkaita pelaajia, että Suomella ehkä tuntuu maalinteko olevan kahden ketjun harjoitella, mutta kanadalaiset on perin eurooppalaisia hyökkääjiä, ei voi antaa kenttä yhtään tilaa. Jokinen Säkin kaloituksessa vastakkain. Hermostunutta on. Ruutu käy viemässä aloituksen Suomelle. Numminen. Numminen poikittais syöttö. Peltonen. Ruutu karkaa Bowmeisteriltä. Tuomo Ruutu ahnaasti perään. Ruutu kaivaa kiekon Suomelle. Peltonen hyvä syöttö keskelle. Jokinen yrittää suoraa ratkaisua, mutta kiekko ei kuitenkaan tottele. Numminen. Ruutu. Säkik maalintekijä väliin. Lemieux lyö kiekon päätyyn. Kiprusonkin pääsee peliin mukaan. Pahalta näyttää jälleen. Siinä tulee jälleen Joe Säkik. Säkik koukkii kiekkoa, mutta väliin tulee kuitenkin Timonen. Ja Säkik yhdellä kädelläkin pystyy pitämään kiekkoa kulmassa. Nyt on Suomi todella ahtaalla.
Kanadan ykkönen myllää ja jyllää maali takana Lemieux. Näyttää kuin pelattaisiin ylivoimaa, Kanadan ylivoimaa tällä hetkellä. Ja kiekon ottaa päädystä Säkik. Säkikin syöttö Lemieux ja loistava torjunta Kiprusovilta. Ilmasta löi Lemieux. Suomi on pikkusen hermostunut tässä alussa siinä mielessä, että on muutaman kerran ajettu itsensä mettään, mitä USA-pelissä ei tapahtunut kertaakaan. Ja pahinta meidän kannalta on tietysti se, että Kanadan ykkönen on päässyt valtavaan vireeseen heti ensimmäisistä vaihdoista saa. Keskialueella ei saa tulla kiekomenetyksiä Lemieux kentällistä vastaan, koska meidän ekassa maalissa nääkin, kun Lemieux sääkikki on varmaan tehnyt 1000 maalia NHL:ssä enemmänkin, niin tappavan jälkeen. Draper antaa kiekko taaksepäin. Näin Niedermayer, Regier, Draper. Tämä on kertaa mistä Stanley Cup voittaja. Draper lyö kiekko kuitenkin Väänäselle. Suomen hyökkäyksestä ei tule nyt mitään. Kanadalla on juuri nyt ote pelistä, kun 5 minuuttia ja 25 sekuntia on ehditty pelata. Down, Draper. Takaisin Downille. Kanadan peli pyörii nyt mainiosti, on kentällä sitten mikä porukka tahansa, Thornton. Vahva Thornton pitää kiekkoa, Sami Salo yrittää saada häneltä sitä. Näistä tilanteista tulee herkästi minuutteja, mutta toistaiseksi ei jäähy ja tässä ottelussa Rigger lyö kiekon eteenpäin. Thornton ottaa sen Salolta. Down pienestä kulmasta veto, mutta onneksi Kiprusov torjuu ja sitten Suomen puolustus potkii jo kiekkoa kohti omaa maalia, Rigger ottaa kiekon. Onpa vaikea hetki menossa. Suomi on ollut nyt helisemässä pitkän aikaa. Rigier ampuu. Väänänen saa kuitenkin irtokiekon. Jere Lehtinen. Suomi vaihtaa samalla uudet ukot lennosta. Hyvin tulee nyt Lyrman. Ja tästä ruutu kääntää keskelle. Paikalle tulee Eloranta. Väri. Lyrman ja vetää ruuhka ja maali! Lyrman sadannen aamuottelunsa kunniaksi ja tasoittaa tämän ottelun. Siinä saadaan Trafik ja Brodeurin eteen ja Suomi tasoittaa peliin, kun peliä on pelattu 6 minuuttia ja 34 sekuntia. Ja luukulla on hämmentämässä ukkoa sen verran, että katsotaan nyt sitten tästä hidastuksesta, kuka lopulta maalin tekee. Ensiksi Eloranta ja tästä ampuu Lyrman. Mitä sanot, mistä löydetään maalintekijä? Joku venytti jalan eteen sinne. Hall taitaa olla se, joka sieltä lopulta saa mailansa väliin. Suomalaiset tulee vääntää väkisin Brodeurin eteen ja kyllä Brodeurikin menee maaleja, vaan saa ohjauksia ja maskia eteen. Ja Suomi tulee uudelleen. Nyt ampuu Numminen 1-1 numerot ja onpa toisen näköinen ilme. Suomalaiskatsojilla tällä hetkellä 1-1 ovat numerot ja tulipa tärkeään paikkaan. Kesken Kanadan valtavan myllytyksen, Genie ottaa kiekon. St. Louis. Richards ei saa kiekkoa, siinä on tuomarikin suomalaisten apuna, Hagman. Ja kun peli seuraavan kerran menee poikki, jos tässä ei lisää maaleja tehdään, niin menemme ensimmäiselle mainoskatkolle. Brewer, Peltonen ajaa miehen hyvin kiinni. Väri menettää kiekon, menettää se paassa paikassa, Lemieux loistava syöttö ja hyvin ottaa Iginan laukauksen kiinni jälleen. Miikka Kiprusov, numerot 1-1, sähköinen alku tälle ottelulle ja nyt menemme mainosten pariin. Viihdettä elämään. Viihdettä elämään. Expert. World Cup-finaalissa jäljellä ensimmäistä erää 12.36. Suomi on tasoittanut tämän ottelun yhteen. Saku Koivu ja Joe Thornton ovat aloituksessa vastakkain. Eipä parempaa paikkaa tätä maalia olisi voinut saada. Kesken Kanadan painostuksen Suomi tasoittaa tämän ottelun. Ja nyt ollaan jälleen sitten aivan uudenlaisessa tilanteessa, kun Lehtinen ottaa kiekon. Selänne on hyvässä vauhdissa. Rigier vastaa Selänne. Ja siinä otetaan nyt miehistä mittaa oikein todeteolla. Kiekon ottaa Lehtinen. Koivu odottaa kiekkoa itselleen. Välissä on kuitenkin Niedermayer, Rigier, Salo joutuu Rigierin taklaamaksi. Hyvin pitää Lehtinen kiekko kuitenkin hyökkäysalueella. Niedermayer, NHL:n parhaaksi puolustajaksi viime kaudella valittu Niedermayer.
on hölmöillä kiekon Suomelle. Nyt se tekee Thornton. Haudissaan Chris Draper. Tämä Detroitin väkivahva murjoja menee kuitenkin tässä suomalaisten vipuun. Ja näin Suomi saa hetkeksi kiekon, mutta vain hetkeksi. Nyt on vauhdissa jo Joe Sakic. Iginla. Ja Iginla vetää sen sitten katsomon puolelle. Sähkö on tullut peliin. On ollut muutamia taklauksia ja Draper ja Koivu vähän tökki mailalla. Ja Jarkko Ruutu näyttää olevan hyvällä pelipäällä. On kaksi kertaa ajanut karvaukseen hienosti. Ja itse asiassa Suomen maali syntyi aika hyvin siitä, koska Ruudi pääsi töyttämään Niedermayeria vähän. Ja Kanadan salama maalin jälkeen suomalaiset kuitenkin näyttävät sen, että tänään pannaan kaikki likoon. Aivan viimeiseen pisaraan saakka Suomi tulee tässä ottelussa taistelemaan. Timonen avaa Suomen hyökkäyksen. Haala. Brodeur. Foot. Sakic. Tuntuu ehtivät tänään joka paikkaan. Lemieux odottaa kiekkoa punaviivalla. Ei sitä kuitenkaan saa. Kiprusov. Rauhallisesti Timoselle. Timonen nopeasti eteenpäin. Eloranta jatkaa Haalille. Toiselta puolen lähtee vauhtiin Jarkko Ruutu. Ja Ruutu tulee röyhkeästi. Pitää kiekko hyvin, mutta hän on täysin yksin tässä hyökkäyksessä. Ehtii siinä kolhimaan Lekavalienta. Ja sitten vetää Iginla Jarkko Ruudun kumoon. Aivan puoli huolimattomasti käy kostamassa, mutta tuomarit eivät puutu kumpaankaan juttu. No, siinä oli puoli ja toisin pikkusen vähinä. Niin usein NHL:ssä tuomarit antaa mennä, jos suurin piirtein tasavertaiset iskut vaihtuu, niin vedetään viheltämättä. Scott Hannan taitaa olla pelaaja, joka tässä ruudulla on vielä aika paljon tilejä selvittämättä. Kyllä varmasti tulee olemaan. Koska Suomen täytyy päästä nopeasti karvaukseen, koska Brodeur on kolmas pakki ja Brodeur on melkein paras avaava puolustaja Kanadalla. Heatley ei saa kiekkoa, Barry lyö sen ränniin. Nyrman nousee hyvin vastaan. Kanadan hyökkäyksen lähtö on nyt vaikeaa. Bomister, Smith, kolme maalia tässä turnauksessa. Edmonton hyökkääjällä tähän mennessä. Ryan Smith lyö kiekon Suomen päätyyn. Nyrman voi hakea kiekon rauhassa. Hänen väliin kuitenkin Peltonen, Bomister. 9,5 minuuttia ensimmäistä erää tässä World Cup-finaalissa pelattuna. 1-1 numerot. Kiekon perään jälleen Smith. Siinä on myöskin pienikokoinen taskuraketti. Se on Louis Le Cavalier. Mainio syöttöyritys eteenpäin. Se Louisille. Tämä ei kuitenkaan tällä kerralla tavoita kiekkoa. Hyvin tulee nyt Hentunen tähän kiekkoon. Ja Rigier jatkaa näitä rajoja taklauksia. Muutama kunnon pommi on nähty, mutta toistaiseksi taklauspelissä Suomi on hävinnyt yhtä. Ei ole kyllä. Kanadan puolustajat on aika kovia taklaan, että sen takia Suomen ei välttämättä kannata lähteä ihan hullulla olla niitä taklaille, koska on tottunut tähän, että mieluummin mailla häiritä peliä ja vaikeuttaa puolustajien avaamista, koska sitä kautta Suomen pääsee ennenkin niskapäälle, kun yrittää taklata näitä miehiä. Ne on niin paljon tottunut taklauksia, että niitä saa ajaa kyllä tosi paljon lujaa ennen kuin heilahtaa mihinkään suuntaan. Aloittamassa Richards. Tampan kaksikko. Se on Louis Richards. Maustettuna Philadelphian Janiela. Väänänen joutuu hiukan hätäilemään tilanteessa. Rigier ohjaa kiekon Genjeelle. Tämä vetää päätyyn. Kiprusov pysäyttää maalin taakse. Hagman. Sen Louis. Vain 1,72 senttinen hyökkäjä. Loistava viime kausi takana. Kiekon ottaa Jere Lehtinen. Ja Lehti sieltä kiekko Koivulle. Koivuun ajetaan rumasti. Kyynärpäät korkealla kiinni. Tuomarit eivät puutu tilanteeseen. Nämä joukkueet ovat saaneet tässä turnauksessa suunnilleen saman verran jäähyjä per ottelu. Suomella on hiukan vähemmän. Taitaa olla 9,2 ja Kanadalla 9,7 minuuttia. Tästä katkosta mennään jälleen pikkupaussille. Viihdettä elämään. Expert. Yhdeksän 12 ensimmäistä erää jäljellä. Numerot ovat 1-1. Thornton ja Koivu ovat valmiina aloittamaan. Kanadan päädystä vaihteeksi aloitetaan. Timonen Numminen Suomen puolustajaparina. Draper hukkaa kiekon, mutta apuna on sitten Thornton, jonka syöttö kuitenkin keskialueella menee suomalaisille. Nämä lähtee selänne vauhdikkaaseen läpiajoyritykseen, mutta hänet saadaan kuitenkin niin tasapainosta. Numminen. Numiselta eteenpäin Lehtiselle ja Lehtinen survoo kiekkoa keskelle. Thornton on välissä.
Brewer. Jere Lehtinen painaa painetta sinne pakkeihin. Ja siinä on varmasti yksi tärkeä asia, ettei Kanadan puolustajat saa rauhassa avata näitä hyökkäyksiä. Se on asia, johon Suomi kiinnittää paljon huomiota. Kyllä, se on suurin asia jo. Suomen pitää vikkeänä päästä Kanadan pakkeihin käsiksi. Ja Thorsonin ketju, joka näkyy pelaavan sakuketjua vastaan pääasiassa. Siinä on Thornton ja Down, jotka on isoja järkäleitä. Vaikka hyviä luistelijoita, kuitenkin niin näppäriä ja vikkeliä kuin Saku ja Jere. Teemu ei häviä nopeudessa kenellekään. Että mä uskon, että Saku pystyy käyttämään sitä ketjua hyväkseen. Haal on aloittamassa Säkikkiä vastaan. Säkik vie aloitukseen ja kiekko on Bowmeisterillä. Jälleen Säkikin kautta lähtee hyökkäys käyntiin. Taitavasti pystyy Säkik pitämään kiekon keskialueella. Aki Väri kotihallissaan. Haalin nosto väliin Bowmeister. Nyman. Kiekko nousee verkkoihin ja näin peli pannaan poikki. Suomi on ainoa joukkue tässä turnauksessa, joka on pystynyt nousemaan tappioasemasta voittoon. 18 peliä on pelattu ja tämä tilasto on lähes uskomaton. Eli Suomi onnistui USA:ta vastaan kääntämään ottelun. USA johti 1-0, Suomi teki 2 maalia. Jokinen ja Koivu maalintekijöinä. Nyt on juuri Jokinen aloittamassa. Hän saa Lecavalierin vastaansa. Ja Lecavalier oli suuri sankari täällä Torontossa, kun hän vei joukkueensa tähän finaaliin jatkoaika maalilla Tšekkiä vastaan. Jokinen. Brodeur väliin ja näissä tilanteissa hänellä varmasti on vaikeuksia. Pelaaminen mailalla rikkinäisen käden kanssa on aika vaikeaa. Peltonen. Lecavalier niittaa Peltosen. Kiekko tulee kuitenkin Suomelle. Tuomo Ruutu tekee hyvin hommia päädyssä, mutta Kanada joutuu jälleen purkamaan. Ensimmäisenä kiekkoon kiinni luistelee Ossi Väänänen ja näin pitkä kiekko ja aloitus jälleen Kanadan päätyyn. Suomi on niskan päällä vähän aikaa ja sen pari kertaa kun Brodeur on joutunut kiekkoa käsittelemään, niin ei ole kyllä vaikuttanut Hollantan lupaavalta, että siihen nähden mitä mies normaalisti tekee. Edessäkin tilanteessa jotenkin pelkäsi sitä ja tavallaan otti mailan pois välistä, kun sinne suomalaishyökkäjät tulevat ryminällä. Ja kuten suomalaisilmeet kertovat, niin ei tässä mitään hätää tällä hetkellä ole. Numerot ovat 1-1, vaikka Kanada otti salama alun, teki 52 pelisekunnin jälkeen ottelun avausmaalin. Säkin maalintekijänä Lemieux oli syöttäjänä. Niko Kapasen kenttää suomalaisista jäällä ja Säkikit ovat jälleen tekemässä pahojaan. Hänen toinen puolustaja on Bowmeister. Säkik, Lemieux ohjaa jälleen kiekon ilmasta, mutta tällä kerralla Suomen maalin taakse. Hentusen roikkusyöttö Bowmeister väliin. Kiekon ottaa kuitenkin sitten Niko Kapanen, hän pääsee ampumaan. Hentunen tulee paikalle, syöttö Kapaselle, se ei mene perille saakka. Välissä on jälleen Säkik. Toistaiseksi ei yhtään ainuttakaan jäähyä tässä pelissä, jossa on siis jo nähty 2 maalia. Vähän vauhtisen kun kasvaa. Bowmeister lyö kiekon päätyyn. Saku Koivu hakee kiekon sieltä rauhallisesti seinän kautta Nummiselle. Ja Numminen eteenpäin, mutta nyt kiekko menee päätyyn saakka. Siellä on ensimmäisenä Brewer. Lehtinen hyvin keskelle Koivulle ja Suomella hyvä hyökkäys jälleen menossa. Salo reunusta pitkin, Selänne on maalin takana. Lehtinen taklaa Adam Futtia. Down ja Koivu ovat vastakkain tilanteessa. Nyt tulee Selänne vaihteeksi puolustuksen apuun. Nyt peli on aika sekavaa kummaltakin joukkueelta. Futt ottaa kiekon. Down. Thornton lyö kiekon vaihteeksi Suomen päätyyn. 6.20 ensimmäistä erää jäljellä ja Suomi lähtee jälleen hyökkäykseen. Lyrman, Suomen avausmaalin syöttäjä. Ja Haal vetää kiekon siniviivan väärältä puolelta päätyyn ja tilanne on paitsi. Kanada on pelannut jälleen aika passiivisesti. Aloitusmaalin jälkeen on ollut kultainen tilaisuus ruveta rymittelemään. Mutta se vaikuttaa aika pitkälle samalla lailla kuin Kanada pelasi tsekkejä vastaan. Että jostain kummasta pelihuumoria ei näyttää kauheasti ollut. Hall ja Lecavalier Richards vastakkain aloituksessa. Richards vie tämän aloituksen. Barry. Huolimattomasti Barryn syöttö lähtee ja näin on Lyrmanilla vaikeuksia avata Suomen peliä. Isokokoinen Barry pienen sen Luin kimpussa. Ja Lui on näppärämpi tässä tilanteessa. Pystyy pelaamaan kiekon eteenpäin kumaukseen Genielle. Siellä on paikalla kuitenkin hyvin Lyrman. Lyrman liimaa miehen seinään. Sama yrittää tehdä nyt Riku Haali ja onnistuukin siinä. Suomi saa kiekoin Barry. Barryltä nosto keskialueelle. Jani E taklaa Barryä rajusti. Barry Haali ja
Lydman oli kuin oppikirjasta, kun pelataan. Ja pian takaisin Toronto. Kuusi kertaa on aiemmin pelattu Canada Cup, World Cup. Kanada on ollut aina finaalissa. Kahdesti se on se finaalin hävinnyt, voittanut 4 kertaa. Suomi siis ensimmäistä kertaa nyt finaalissa. Monille tämä on once in a lifetime -ottelu näin suureen peliin. Kaikki pelaajat eivät varmasti toista kertaa pääse. Säkik, hän on suurten otteluiden mies. Se on nähty jo tänään, vie aloituksen Jokiselta. Ja kiekko jälleen Suomen maalille. Lemieux maali takana. Syöttö Iginlalle ja Iginla takaisin maali taakse. Siellä on Lemieux. Ja nyt tulee Iginla paikalle. Kiekko kuitenkin Miikka Kiprusovin eteen. Ja Kiprusov selvittää tämän tilanteen. Tämä tähtitrio on hyvässä vedossa tänään. Lemieux on näyttänyt muutaman kerran taitoisen, kun nytkin nosti pikkusen kiekkoa yli Timosen laman ylittäjä ja yritti sitä kautta ratkaisua. Lemieux tekee sellaisia asioita, mitä muut voi vaan unelmoida. Suomi vaihtaa, Kanada ei. 5.23 ensimmäistä erää jäljellä. Kapanen aloituksessa vastassa Säkik. Säkikin luistimista kiekko tulee kuitenkin Timoselle. Timonen nopeasti Hagmanille. Hagman eteenpäin, Bowmeister. Liukuu kuitenkin ensimmäisenä kiekkoon kiinni Iginla. Säkik. Säkik pistää jälleen kiekon päätyyn. Siellä on Lemieux. Säkik. Vaarallinen tilanne. Säkikin syöttö kuitenkin maali taakse. Siellä on onneksi pelkästään sinivalkoisia. Nummiselta kiekko Timoselle. Ja Timosen nostossa on välissä linjatuomari. Se ei tällä kerralla Suomen hyökkäyksen lähtöä haittaa. Ja paitsi jo lopulta. Hentunen vie kiekon yli, mutta sitä ennen siniviivan yli on ehtinyt luistella jo Niko Kapanen. Suomen valmentajat ovat aktiivisia tässä pelissä, mutta tuolla on paljon ohjeita ja Suomen peli on kyllä parantunut paljon. Koko porukka joutuu siellä hommia tekemään ja varsinkin Jari Kurrille tämä täällä Torontossa olo on ollut sen jälkeen, kun Suomi on mennyt finaaliin, yhtä mediahässäkkää. Hän ei saa olla hetkeäkään rauhassa. Jatkuvasti joku on hänen kimpussaan haastatteluja pyytämässä. Sama on käynyt myöskin Jyrki Lumpelle, joka on joutunut, en tiedä, oletko jo 100 haastattelua täällä päässyt, mutta kiire on ollut. Muutaman vuoden haastattelu on kyllä tehty, ei tarvitse tehdä yhtään enää. No, pelin jälkeen saat heittää vielä muutamaa lisää. Toivottavasti pojat saa tänne haastattelua, ei tarvitse mennä väliin yhtään. 4.30 ensimmäistä erää jäljellä. Kiprusov koppaa rauhallisesti kiekon. Ossi Väänänen, hänen saldonsa 1+2 tähän mennessä tässä turnauksessa. Jokisen syöttö keskialueella epäonnistuu. Danny Heatley, todellinen peikko Suomelle MM-kisoissa, ja Suomen maaliraudat kolisivat, kun Heatley pistää kiekon maalin takaa. Raudasta kiekko tulee sitten Kanadan alueelle saakka. Heatley antaa kiekon mennä päätyyn asti. Näin Kanada pääsee vaihtamaan pitkä kiekko. Kanadan parhaat paikat on tullut parista vastahyökkäyksestä. Suomi on menettänyt kiekon keskialueella. Nämä on niin vaarallisia, vaikka kaikki muut ketjut näyttää Kanadalla on aika unessa. Lemieux ketjuja lukuun ottamatta, niin nyt Heatley pääsi kuin varkaan yrittää. Siinä pahan teki enää 23-vuotias MM-kisojen, viime kevään MM-kisojen paras pelaaja Danny Heatley. Vuoden 2002 Calder Trophyn voittaja, eli NHL:n tulokas. Brodeur. Thornton. Tänne poikittaa syöttössä, se menee Aki Bärille saakka. Down pääsee kuitenkin väliin, maalin takana Draper. Nyman pelaa hänet irti kiekossa, paikalle tulee Thornton. Uudelleen Draper. Suomen pakit ovat nyt liemessä. Luukulla on Down. Tässä on Rigur, Niedermayer. Lehtinen tulee hienosti aivan oikeaan aikaan vastaan. Suomi yrittää vastaiskua, mutta Lehtinen ja Koivu eivät pysty pelaamaan tilanteessa yhteen. Siinä Suomen puolustajat olivat todella liemessä hetken. Nyt tulee ottelun ensimmäinen rangaistus. Tuomarin koura on pystyssä. Ja 3.22 erää jäljellä, kun ottelun ensimmäinen rangaistus tulee. Teemu takvasti vähän rummasti nurkassa. Ja Teemu sen jälkeen kävi kopauttamaan kaveria pikkuisen. Tässä tuomari oli ehkä vähän unessa alun perin ja sitten kostautui Suomelle. Se on Lyrman, joka liukuu siihen tilanteeseen. Ja katsotaan nyt, kenelle sitten lopulta selänteelle tämä rangaistus tulee. Nyt Suomen täytyy vaan osoittaa rauhallisuutta, koska Kanada pystyy luistelemaan sen ketsin tuonne jäälle ylivoimaan, ettei mitään järkeä. Kanada on tehnyt 4 ylivoimamaalia, Suomi on tehnyt 5, Ruotsi on peräti 9 tässä turnauksessa.
Ruotsi onnistui näitä ylivoimamaaleja Suomelle tekemään. Muutoin Suomen alivoimapeli on toiminut. Brodeur joutuu pelaamaan ylihuolellisesti tämän tilanteen. Suomi siis alivoimalla. Teemu Selänne jäähyllä. 1.42 Selänteen rangaistusta jäljellä. Numerot ovat 1-1 ja Kanada tekee pitkän kiekon tässä ylivoimapelin alkajaisiksi. Suomelle on tehty 4 maalia, kun Suomi on ollut vajaa lukuisena. Suomella on onneksi paljon hyökkäjissä erittäin hyviä jäähyntappajia, jotka osaa lukea erinomaisesti. Ja Kapasen Niko taitaa olla varmasti paras lukee peliä katkoon syöttölinjoja. Siinä on Suomen vahvuus. Turnauksessa Suomen paras pistemies on Kimmo Timonen. Hänellä on 1+5 puolustajalta vahvat lukemat. Kiekon ottaa Kanadan avausmaalin tekijä Joe Sakic. Sakicin syöttö linjoille. St. Louis ottaa kiekon. Näin Kanada pystyy pitämään hyökkäysalueella pelin edelleenkin. Niedermayer väliin kuitenkin hienosti taisteleva Riku Haal. Suomi pääsee vaihtamaan alivoimalla uudet miehet. Jäälle 1:10 Selänteen rangaistusta jäljellä. Edelleenkin Kanadan erikoiskenttä on tässä jäällä. Säki kantaa kiekon liukua Lemieux'lle. Lemieux loistava syöttö. Le Cavalier. St. Louis takaisin Lemieux'lle. Vielä jäähyä 57 sekuntia ja Suomi pääsee purkamaan. Hentunen painaa kiekon päätyyn. Brodeur avaa nopeasti. Lemieux. Näitä hyvin Richardsille. Tämä vetää kulmaan. Paikalla on Niko Kapanen. Hyvin toimii Suomen alivoima tällä hetkellä. Näin kiekko keskialueelle. Sami Salosen sinne lähettää. Ja vielä 36 sekuntia rangaistusta jäljellä. Teemu Selänne istuu jäähyllä. Se on tämän ottelun ensimmäinen jäähy. Finaalia ensimmäistä erää 1:50 jäljellä. Suomen jäähyä 28 sekuntia jäljellä. Thornton tulee kulmaan. Sinne tulee myöskin Heatley. Heatleyn syöttö onneksi epäonnistuu. Suomi pääsee purkamaan alivoimalla. Kiekon ottaa Niko Kapanen. Mukana on Jere Lehtinen. Lehtinen hakee keskeltä vetopaikkaa, mutta häneltä lähtevät jalat alta. Ja nyt on aika pahanäköinen tilanne. Kanada tulee 4-3 vastaan. Heatley vastaan tilanteessa on Aki Berg. Ja Suomi selvittää tilanteen. 5 sekuntia on enää Selänteen rangaistusta jäljellä. Ei tämä enää kovin pahalta näytä. 1:23 sekuntia vielä ensimmäistä erää pelaamatta. Ja numerot ovat 1-1. Berg. Ja näin vielletään peli poikki, kun Selänteen jäähy on jo tapettu. Tästä selvittiin tällä kerralla aika helpolla. Kanada ei saanut yhtään maalintekopaikkaa ja nytkin jouduttiin heittämään pitkään. Että Kanada on vähän hermoittunut pelissä, että ei ole kovin hyviä syöttöjä. Siinä jyystää purukumia 61-vuotias Pat Quinn, 18 kautta NHL:ssä päävalmentajana, 6 viimeistä Torontossa. Valmentajana neljänneksi eniten NHL-otteluita, niitä on reilusti yli 1200. Tämä aloitus tulee Suomelle. Timonen ottaa kiekon, vetää sen päätyyn. Toisesta puolen vastaan tulee Saku Koivu. Koivu ei saa kiekkoa kuitenkaan Selänteelle ensimmäisellä yrittämällä, eikä toinenkaan vielä tuota tulosta. Viimeinen minuutti ensimmäistä erästä käynnistyy. Ja 1-1 ovat numerot. Draper tuo kiekon siniviivan yli, ja kun omia on siellä väärällä puolella, tilanne vielletään paitsioksi. Olipa tärkeä Suomen tasoitusmaali tälle pelille. Näytti jo aika pahalta. Laukaukset maalia kohti tähän mennessä suhteellisen tasan 9. Kanadalla, Suomella 7. Isot numerot maalit 1-1. Brewer suoraan Timosen lapaan. Timonen keskelle, Nummiselle. Numminen puolestaan Koivulle. Kauniisti lähti hyökkäys käyntiin. Selänteen syöttö ei kuitenkaan mene perille Elorannalle, joka on tässä nyt vasemmalla laidalla. Down. Timonen kiekon perään ja Draper taklaa, mutta Timonen siitä huolimatta, hänellä ei mistään ole metriä 80 senttiäkään, niin kestää tämän taklauksen erinomaisesti ja Draper saa siinä vähän syödä omaa lääkettään. 20 sekuntia ensimmäistä erää pelaamatta. Suomi vaihtaa. Säkin korottaa kiekkoa, saakin sen, mutta kiekko kimmahtaa hänellä vastaan kuitenkin Sani Salolle. Salo, Rigier, vielä 10 sekuntia jäljellä, vielä on paha paikka, ikillä on maalilla, mutta Sami Salo tulee viime hetkellä tilanteeseen. Rigier, 5 sekuntia vielä erää jäljellä ja tämä erä päättyy 1-1 numeroihin. Vaikka kaikki näytti jo ensimmäisen minuutin aikana kovin mustalta, niin paremmaksi. Kaikki on kääntynyt mitä pitemmälle tämä erä on mennyt.
Tämä osoittaa Suomen joukkueen henkistä vahvuutta, koska USA vastaan oltiin hävillä 1-0, Kanada vastaan oltiin hävillä 1-0 ja kukaan ei ruvennut hermoilemaan päin vastaan. Nyt on parannettu peliä ja nyt näyttää hyvältä ja aikaisemmin peleissä niin alta vastaajalla on hyvä fiilis mennä puhukoppia huilata vähän aikaa, koska Kanadalla on kaikki paineet ja ne ei ole tehnyt yhtään mitään, mutta kun lisännyt paineita tuolla pelillä. Ja usein tämä nopea maali, se luo jonkinnäköisen illuusio siitä, että tämä on läpihuutojuttu ja sen jälkeen saattaa olla vaikea. Siis usein ensimmäisessä vaiheessa, jos tekee maalin, niin siitä tosiaan joskus tulee vähän semmoinen hyvän olon tunne, että tässä tulee helppo. Mutta tietysti tuo voidaan puhua runkosarjan pelissä. Niin... Tervetuloa takaisin Torontoon. Toinen erä käynnistyy hetken kuluttua. Numerot ovat 1-1 ja tilastojen valossa tasainen erä. Kyllä, ja mikä on erittäin hieno mun mielestä, on laukaukset on 7-9 hyvin lähellä ja maalinteko paikat Suomelle 4, Kanalle 6, mitkä on hyvin lähellä. Mutta sitten taklaukset Suomella 7, Kanalla 8 ja eli periaatteessa 1-1 ollaan menty ja voi sanoa, että taklausten voimakin on 1-1. Ja aloitukset, mikä on aina perinteisesti Kanada ollut erittäin hyvä niissä, niin Suomi on 10 voittoa ja Kanada 13. Että Kanada pikkusen niskan päällä, mutta erinomaisesti mennyt Suomelle. Siellä oli tauon aikana paikallisessa restroomissa legendat kohtasivat. Eli törmäsit maailman kaikkien aikojen parhaaseen jääkiekkoilijan Wayne Gretzkiin. Kävin pudottamaan ottelupainoa ja tapasin Wayne Gretzkiin ja hän vaikutti kyllä hermostuneelta, mutta väitti ja valehteli, että tämä jääkiekkoilu oli hyvä, kun on tasainen peli, mutta mä uskon, että sydämessään kyllä mietti ihan muita. Toinen erä, mihin Suomi pitää tässä erän alussa kiinnittää huomiota? No ainakin, että ei 52 sekunnin jälkeen ole kiekko omissa, että periaatteessa Suomen ei tarvitse nyt muuttaa paljon mitään. Tuo erän ensimmäisen erän loppupuoli oli Suomessa tosi hyvää peliä. Et Suomen pitää nyt vaan olla varovaisempi, ettei me muutama kesken ole menetys. Riku Haal, neljäs aamaottelu. Ensimmäinen aamaottelu maali ajassa 6.34. Maalin syöttäjinä Lydman ja Barry. Kanadan avausmaali tässä ottelussa. Joe Sakic maalin tekijänä, se oli miehen neljäs maali. Tässä turnauksessa maalin syöttäjinä Lemieux ja Brewer. Yksi jäähy, Teemu Selänteellä ajassa 16.38. 1-1 numerot näistä asetelmista lähdetään toiseen erään tässä jännittävässä World Cup-finaalissa. Suomen kapteeni Saku Koivu, tämä on hänelle 99. aamaottelu. Hän on valmis aloittamaan ja vastassa on jälleen kerran Boston Bruinsin Joe Thornton. 1,93 metriä ja 100-kiloinen keskushyökkääjä. Kiekko jäähän, toinen erä käynnistyy, Kanada vie aloituksen. Hirmaidetta kiekkoon Downille. Down lyö sen Kiprusoville asti. Laukaukset 9-7 siis ensimmäisessä erässä Kanadalle. Kiekon ottaa jälleen Down. Numminen huitoo sen uudelleen Down. Numminen mailoinen välissä. Lehtinen, Suomen ykkösketju. Tämä jäällä oleva ketju ei ampunut kertaakaan ensimmäisen erän aikana maalia kohti Kanadan ykkönen, jossa pelaa siis Sakic, Iginla ja Lemieux puolestaan ampui peräti 4 kertaa maalia kohti. Suomalaisista ampuivat 2 Riku Haal ja Kimmo Timonen. Ja se, että Haal ampuu 2 kertaa maalia kohti ja tekee toisesta maalin, niin se on aika yllättävää, koska hänen roolinsa joukkueessa on jotakin aivan muuta. Mutta se kelpaa meille erinomaisesti. Ensimmäinen minuutti toisesta erästä alkaa olla jo mennyttä, kun Foot ottaa kiekon. Brewer. Iginla odottaa kiekkoa, väliin kuitenkin Ville Peltonen, Tuomo Ruutu ottaa kiekon. Brewer taklaa, Ruutu pitää hienosti kiekon hallussaan, syöttö Peltoselle. Ja hiukan jalkakampilta vaikuttava tilanne, mutta suomalaiset pitävät kuitenkin hyvin kiekkoa. Tässä sekä Peltonen että Ruutu tekevät hyvin hommia. Ruutu pyörii koko ajan väkkäränä siinä maalin sivustalla, Jokinen maalin takana. Adam Foot tökkii takaa se, mikä kerkiää. Näin ottaa Ruutu kiekon. Barry siis toinen syöttäjä Suomen avausmaalissa ja... Adam Foot pelaa välillä, pelaa käsipalloa ja pelaa ties mitä maalin takana. Nyt on paikka, kun Ruutu vetää, mutta ei saa läheltä raameihin, vaan kiekko menee hiukan ohi. Ja näin oli Kanada hätää kärsimässä, 1,5 minuuttia pelattu toista erää. World Cup-finaali menossa. Suomi ensimmäistä kertaa tässä mukana finaaliottelussa. Kanadalle tämä on tuttua. Suomi painaa jälleen kiekon päätyyn. Sen ottaa Hentunen, Hentusen jättö taaksepäin. Kanadalaiset eivät ole siis ottaneet ainuttakaan jäähyä tässä ottelussa. Hentunen kiekon perään. Ja nyt kanadalaisilla on suuria vaikeuksia päästä mihinkään omalta puolustusalueeltaan. Erittäin aggressiivisesti ja aktiivisesti Suomi painaa syvältä kiinni puolustajiin. Lopulta Richard saa kiekon, mutta keskiviivalle saakka Kanadan hyökkäys ei mene. 2.18 jo pelattu ottelun toista erää. 1-1 ovat numerot. Nyt tulee paikalle
Hagman ja hän taklaa aika reippaasti. Jälleen on käsipään korkealla. Jänje on se, joka joutuu ottamaan tämän taklauksen vastaan. Numminen avaa rohkeasti. Kuka liiankin rohkeasti tällä kerralla, mutta näitä tietysti pitää yrittää. Kiekoske kiekko on pitkä ja välillä joukkueet pääsevät vetämään henkeä. Pitkä pätkä painettiin ilman katkoa ja tässä nähdään vielä tämä konttauskilpailu, jossa Adam Foot on ykkösmiehenä. Adam Footille ilmeisesti livattiin vaseliinia hanskoihin erätaululla, koska mailla putosi. Ja Kananalle kävi tsekkejä vastaan ainakin 3-4 kertaa samalla lailla. Ja omassa päässä, kun yhdeltä miehetä putoi mailla, niin se on melkein kuin vajaalla pelas. Ja St. Lulokin putosi mailla tuossa samassa vaihdossa, että Kananalle pitäisi puristaa vähän lujempaa mailla. Koivu Chanton aloituksen vastakkainen. Kiekko tulee Väänäselle. Väänän ei saa sitä omilleen. Väline Mikko Eloranta. Eloranta vastaan Down. Koivu ottaa rauhallisesti kiekon. Vuodesta 2000 Saku Koivu on ollut Montrealin kapteeni, ensimmäinen eurooppalainen sellainen. Ja Haa vääntää hyvin maalin takana Downin kanssa. Väänänen rohkeasti vetää suoraan maalille ja kiekko on siinä mailan ja maalin raudan välissä. Brodeurilla ei kuitenkaan suurempaa ongelmaa ole. Nyt näyttää Suomen puolustukselle tulevan ongelmia oikein läjä päin. Grape menee luukulle, Gänni ampuu ja kiekko menee maaliin. Se on Niedermayer, joka ampuu ja kiekko on maalissa. Maalitekijänä Scott Niedermayer. Se meni vähän helpon näköisesti. Olisiko Kipru ehkä vähän ruvennut katselemaan syöttöä, koska Kanalla alun perin 4-2 vastaan ja Niedermayer ajautui niin pienen kulmaan, että ehkä Kipru rupesi pikkusen haittelemaan syöttöä. Että ikävä pieni lipsahdus, mutta Kipru on henkisesti niin vahva, ettei mitään haittaa. Tässä Niedermayer nousee ja veto lähtee maalille ja jostain se lipsahtaa sisään. Se on hyvä kuti, että Niedermayer huomasi, että Suomen hyökkäjä tuli erinomaisesti omiin ja otti kanalaisia pois, että Niedermayer periaatteessa ensiksi oli montakin syöttömahdollisuutta ja sitten loppui syöttömahdollisuudet, nyt vaan kävi tämmöinen liru, että on ikäviä juttuja. Maalintekijänä Niedermayer, siinä on kaikille Draper vielä huitomassa mailallaan. Näyttää siltä, ettei kiekko osu Draperin mailaan, mutta Niedermayer merkitään maalintekijäksi ajassa 23.15 ja nyt oli taas sellainen tilanne, että Suomella oli selvästi ote pelistä ja Kanada oli vaikeuksissa ja sitten kiekko on yhtäkkiä Suomen maalissa. Suomen vaan täytyy muistaa sama juttu, ettei muuta yhtään mitään, pelaa samalla lailla. Suomi oli niskan päällä tässä ja pieniä takaiskuja tulee, mutta niistä ei voida lannistua. Draper ja Thornton maalin syöttäjiksi ja Niedermayer maalin tekijänä 2-1. Suomi toisen kerran taka-ajajana, Selänne, Lehtinen ja Lehtinen pienestä kulmasta luukulle siinä. Roder potkaisee kiekon eteensä, Koivu oli hyvin luukulla kyttäämässä irtopalaa, mutta ei tällä kerralla pääse Haaskalle. Kanada johtaa jälleen 2-1 ovat numerot. Foot. Säkik saa onnekkaasti kiekon, ei voi ylittää kuitenkaan siniviivaa, koska hyökkääviä pelaajia on siniviivan toisella puolella. Timonen. Timosen syöttö Jokiselle, Jokisen maalasta kiekko kimmattaa suoraan Genielle. Hän ajaa päin Lyrmania ja siihen pysähtyy kanadalaisen meno. Tilanteessa Kenny menettää mailansa ja Suomen puolustajista Timonen vispaa kiekon päätyyn. Sinne luistelee ensimmäisenä Bowmeister ja näin pitkä 4.35 pelattu toista erää. Kanada on siirtynyt jälleen johtoon ja maalitekijänä siis Scott Niedermayer, joka teki ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa. Hän oli viime vuoden paras puolustaja NHL:ssä, palkittiin Norris Trophylla. Niedermayerin kuti oli, vaikutti olevan just täydellinen, vähän korkeampi kuin mailan lapa ja suoraan jalkojen väliin. Ja se on sellainen pieni rako, mikä viimeisenä menee kiinni, kun laittaa mallut yhteen. Tai siihen kiekkoonkin vähän livat tätä vaseliinia, mutta poilla on käsissä. Niedermayerin veljekset olivat viime kevään MM-kisoissa molemmat mukana, mutta Robia ei ole tähän tilaisuuteen mukaan kelpuutettu. Kiekon ottaa Hannan, Richards. Väliin Jokisen keppi ja kiekko katsomon puolelle. Suomen pitää vaan muistaa, että ne on nyt pelannut mahtavasti Kanadan päädyssä muutaman vaihdon ja pystyy pelaamaan ja Suomi on hyvällä pelipäällä, pitää kiekkoa, että nyt täytyy vaan kaikkea positiivisia ajatuksia kaivaa mieleen. Melkoista vaihtomyllyä tässä käydään nyt. Se osoittaa, kuinka Kanada kuitenkin kunnioittaa Suomea, koska jos ei kunnioittaisi, niin tuskin ne paljon vaihtelisi, ne vaan menisi ja veluttaisi ketjun perään, mutta Niillä on iso kunnioitus, niin kuin lehdissäkin täällä on ollut, niin kukaan ei ota Suomea kyllä yhtään löysirankeen. Hiitli häärii kulmassa, ei saa kiekkoa kuitenkaan omilleen, hänen on vaikeuksissa. Smith lyö kiekon maalin taakse, näin
välille Cavalier ja Ossi Väänänen, jotka tappelevat kiekoista. Paikalle tulee Hentunen ja näin Suomi pääsee hiukan rauhoittamaan tilannetta, kun Sami Salo saa murjottua kiekon keskialueelle. Bowmeister, Väänänen. Väänänen antoi loistosyötön Suomen maaliin, voittomaaliin USA:ta vastaan. Hänen vastassa on Niko Kapanen, näin pysähtyy Kanadan hyökkäys. Elorannalta kiekko eteenpäin Jarkko Ruudulle. Ruutu yrittää löytää jälleen Elorantaa ja siihen kiekko Elorannan luistimiin tulee, mutta Kanada painaa vastahyökkäykseen. Heatley. Kiprusova pudottaa kiekko maalin sivustalle. Bäri yrittää tällaista nopeaa kääntöavausta. Jarkko Ruutu kiekon perään. Ja taklaa Rigeria rajusti. Brodeurin maalin ohi kiekko reilusti. Jarkko Ruutu tekee paljon hommia, tekee hyvin töitä. Ja sotkee Kanadan puolustusta. Suomalaiset taklaavat nyt rankasti. Bäri vetää niitin ohi. Kanadan sentterin reunukset ryskyvät, kun suomalaiset taklaavat. Ja näin yritetään taistelutahtoa tässä nostaa. Ja nyt on Suomella paikkaa. Lehtinen pääsee ampumaan, mutta Brodeur potkaisee kiekon sivuun. Ja nyt on Suomen ykkösketju onnistunut saamaan jo vetopaikkoja. Tässä tulee kuitenkin sitten taas vaarallinen tilanne, kun Gagné pääsee ampumaan pienestä kulmasta. Kiprusov torjuu ja hetken kuluttaa takaisin Torontoon. NHL Stanley Cupin voittajia tässä Kanadan joukkueessa on 10 kappaletta. Suomella heitä on 2. Nämä ovat vain kuitenkin tässä vaiheessa tilastoja. Nyt pelataan World Cupin voitosta. 2-1 Kanadan johto. Toronto Koivu aloituksen vastakkain. Isokokoinen pakki Brewer. Kiprusov torjuu kiekon kulmaan. Koivu maalin takana. Lehtinen odottaa kiekkoa. Odottaa turhaan. Näin Kanada aloittaa pyörityksen jälleen Suomen päädyssä, mutta sen ihmeellisempää tästä ei synny. Nyt on vauhdissa Teemu Selänne. Kolminkertainen NHL maali kuningas. Kiekon taistelee hyvin. Jere Lehtinen, hieno syöttö Selänteelle. Selänne antaa Koivulle, mutta välissä on kuitenkin Kanadan puolustus. Ja näin suomalaisten hyvä sommitelma tehdään tyhjäksi. Timonen hakee kiekon oman maalin takaa. 13.05 toista erää jäljellä. Scott Niedermayerin tämän turnauksen ensimmäinen maali on vienyt Kanadan 2-1 johtoon. Koivu nostaa kiekon turhankin korkealle ja Suomi vaihtaa uudet miehet kehiin. Sinne tulevat puolustajiksi Sami Salo ja Ossi Väänänen. Jokisen ketju kentälle. Peltonen, Tuomo Ruutu laidoilla. Jokinen vastaan Säkik. Säkik voittaa aloituksen. Hänen Bowmeister, Lemieux, jonka jumalaista tekniikkaa nähtiin ensimmäisessä erässä muutamaan otteeseen. Kiprus on maalin takana ja vähän huolimattomasti Kiprus onkin tämän tilanteen pelaa. Nyt tulee jälleen suomalaisille vaikeuksia. Kiekon ottaa Säkik. Etunurkasta menee tämä veto ohi. Igilla kiekon perään. Lemieux koukkii Jokista. Jokinen ottaa kuitenkin kiekon. Suomella mahdollisuus iskeä takaisin. Ja itse ketjun johtaja, päällikkö tuo kiekon eteenpäin. Ruutu ampuu. Veto nousee korkealle. Igilla. Ruutu ottaa kiekon. Jokinen lyö sen päätyyn. Hänhän käy raapimassa siinä tilanteen jälkeen Jokista. Lyrman. Bowmeister. Igilla. Ei saa apuja omilta tähän hyökkäykseen. Lyrman. Suomen avausmaalin syöttäjä. Hentunen ohjaa hyvin Hagmanille. Ja 2 viivaa oli jo siinä ensimmäisessä syötössä. Kaikki nuoret suomalaiset puolustajat, jotka on vielä hereillä, niin voi katsoa, kun Suomen puolustus on pelannut. Teppo on tehnyt 3 erinomaista kiekonriistoa ja Akilla oli pari aktiivista mailapeliä. Sami on sama juttu. Erityisesti Teppo on niin uskomattoman järkevä. Tässä erässä jo 3 semmoista kiekonriistoa. Ei tarvitse mennä rymistelemään, vaan käyttää järkeä ja mailatekniikkaa. Ja Teppo on siinä varmasti paras, mitä löytyy. Tampa 2-ikko Richard St. Louis jälleen jäällä ja toisella laidalla Simon Gagné, Rigueur, Lyrman, sadan saama ottelu tänään siis Lyrmanilla, niin myöskin Olli Jokisella. Keskialueella Richards, Kiprusov, Lyrman joutuu ottamaan kovan niitin, Richards ampuu, Kiprusov selvittää sen laukauksen ja näin suomalaiset pääsevät jälleen liikkeelle, Hagman. Hagmanilta pikku vippi viereen. Vauhdissa on Hentunen. Hentunen vastaa Rigier. Niko Kapanen. Scott Niedermayer hänen kimppuunsa. Ja Suomi joutuu jälleen peruttelemaan tässä
kun kanadalaiset lähtivät hyökkäykseen. Timonen, Jarkko Ruutu Hagmanille. Hagman pyrkii ampumaan ja ilkeä pomppu tästä lopulta tulee. Brodeur ei ole aivan oma itsensä tänään, se on nähty hermostuneen oloinen. Epävarma on ollut ja tossakin tietysti oli osu kaveri jalkaan, että se muutti suuntaan kiekko, mutta tosi epävarma on ollut. Että jostain syystä vaikuttaa, että en tiedä onko ranne vai onko muuten vaan, mutta epävarman näköistä. Mutta tämä oli tietysti hankala kiekko se pomppi ja pomppi eikä kaukana, ettei mene sisälle. Tässä mennessä käydä vähän samalla kuin Kiprulle, se osui aika lähelle samaan kohtaan, mistä Kiprulle meni edellinen maali, että se on vaikea kohta. Hagmanin Nike on pelannut pirteesti ja Niken täytyy haastaa isoja pakkeja, että ne joutuu liikkuun. Riku Hall ja Le Cavalier aloituksen vastakkainen. Hänen Heatley tempaisee kiekon päätyyn. Jos Numminen tähän ehtii, tulee pitkä. Ei ehdi, sillä Ryan Smith ehtii ensimmäisenä ja Kanada saa tästä hyvän pyörityksen käyntiin. Bomister, Le Cavalier, Timonen vastakkain maalin takana. Suomen puolustus rahtaalla, mutta tästä selvitään. Hall, Suomen maalin tekijä, Riku Hall. Ensimmäinen aamaottelumaali siis hänelle. 10.25 toista erää jäljellä. Haalin kenttä on ollut erittäin pirteä ja erityisesti Ruudun Jarkko on liikkunut tänään niin liukkaasti ja taklaus tosi hyvin. Siinä irvisteli Danny Heatley. 190 NHL-peliä ja suunnilleen saman verran pinnoja. Mahtava pelimies, että paranee koko ajan nuori poika vielä. Se on tuo Koivu vastakkain jälleen. Koivu vie aloituksen puhtaasti Suomelle. Selänne nopeasti Koivulle. Koivun poikittain syöttö menee Lehtisen maalan editse. Ei pitkään näyttävät linjatuomarit Down kiekon perään. Tontonin syöttö maalille ja Suomen pakisto on helisemässä, mutta tällä kerralla tilanteesta selvitään. Lehtinen ei saa kiekkoa. Draper hämmentää Suomen puolustusta jälleen pahasti. Tonton maalin takana pahanäköinen tilanne. Draper tekee työtä ja sinne tulee myöskin Down, mutta Suomen puolustus selviää. Lehtisen hyvä syöttö. Nyt on Selänne vauhdissa. Vastassa on Brewer. Ja tilanne on paitsio ja takaa sinne Torontoon vähän ajan kuluttua. Rami Summasen tiukan ilmeen siivittämänä lähdetään jälleen liikkeelle, kun 9.47 on jäljellä. Tämä on Summasen elämän tärkein ottelu valmentajana. Summanenhan pelasi itse 162 aamaottelua, teki niissä 39 maalia ja nyt Olli Jokinen on aloituksessa Säkikkiä vastaan. Säkik vie kovalla prosentilla näitä aloituksia. Lemieux, Säkik kiekon perään, siellä on ensimmäisenä kuitenkin Barry. Barryn jättö kulmaan, Tuomo Ruutu ei ole tässä ajatuksessa aivan mukana. Nyt saa Jokinen hakea kiekon ja Suomi lähtee hyökkäykseen. Jokiselta kaamea harhansyöttö, välissä on Lemieux Iginla. Lemieux veto luukulle, Kiprusov ohjaa kiekon onnekkaasti kuitenkin Iginlan mailan ohi. Regier, Jokinen, taitavasti Jokinen ohittaa siinä nyt, Säkikin, Tuomo Ruutu, Peltonen tulee paikalle, mutta näin vahva Regier ottaa kiekon jälleen kanadalaisille, Iginla vastassa tilanteessaan Timonen, ja Timonen hoitaa miehen, Peltonen hoitaa kiekon, mutta ei saa sitä kuitenkaan omille, 8.53 erää pelaamatta, ja edelleenkin Kanada johtaa 2-1. Tässä erässä Scott Niedermayer on onnistunut maalin teossa. Ja suomalaisten pitkällä syötöllä lähdetään Niko Kapasen mailan yli. Kiekko tulee ja tästä syntyy pitkä. Kanada ei ole pystynyt itse rakentamaan yhtään mitään. Kaikki mitä Kanada on saanut paikkoja, ne on tullut Suomen. Suomi on menettänyt kiekon joko omassa päässä tai keskialalla. Jokisen kentällä on aika vaikea päästä lähtöön. Nyt oli vaikeuksia. Tässä Bowmeisteri, nuori kaveri, pitäisi vaan saada Suomen painetta. Ja Suomi on erittäin hyvin saanutkin painetta näihin Kanadan pakkeihin. Bowmeister ja veto jälleen. Kiprusov kuitenkin torjuu nopeasti, kääntyy pienikokoinen Saint Louis. Vaikeasta paikasta aivan suorilta jaloilta ja hieno veto. Ja näin Kiprusov selvittää tämän tilanteen. Pitää Suomen mukana pelissä, pitää Suomen mukana taistelemassa World Cupin voitosta. Numminen maali takana. Tämä saattaa olla joillekin pelaajille viimeinen ottelu pitkään aikaa. Ikävä kyllä siltä näyttää. Että
toivottavasti Suomen eduksi suuri osa näistä kavereista tulisi pelaa liikaa. Mutta tuntuu, että iso osa kavereista ainakin ensimmäisen kuukauden, pari kuukautta on pelaamatta. No miten uskon, miten se tapahtuu, missä vaiheessa liikkuminen Suomeen sitten käynnistyy, jos työsulku astuu voimaan? Kyllä se tuntuu tällä hetkellä, että varmaan moni nuorempi kaveri saattaa ehkä mennä pelaamaan saman tienkin, mutta varsinkin vähän vanhemmat kaverit, ne kattelee varmastikin ehkä tuonne lokakuun lopulle, että miltä nämä neuvottelut näyttää täällä päässä. Suomi on jälleen ahtaalla. Koivun kenttään jäällä. Draper. Draper on jotenkin tällaisen kanadalaisen taistelutahdon ilmentymä. Yleisö hermostuu, kun erotuomari viheltää pelin poikki ja viheltää tilanteesta jäähyn. Suomi pääsee ensimmäistä kertaa ylivoimalle, kun Shane Down lähtee istumaan. Tässä vähän semmoista estämistä Kanadan puolesta, mitä on tuomari vähän kattonut läpi. Tökättiin seurakaverit tökkii vähän toisiaan ja ihan oikeutusti jäähyä. Täällä on Kanadan pelaajat on muutaman kerran estänyt suomalaisia siemalla, että yleensä NHL niistä tulisi jäähyä, mutta nyt on tapahtunut kummasti läpi sormia. Ajassa 32.05, Shane Down 2 minuuttia ja jäähyn syy kampitus. Downin sisko on muuten Kanadan naisten koripallomaajoukkueen pelaaja. Näin suomalaisten ylivoimaa lähtee ruutu viemään eteenpäin. Sinivivan yli päästään hädin tuskin, ei toistaiseksi muuta. 1.37 jäähyä jäljellä. Suomi ensimmäistä kertaa ylivoimalla. Igilla kaatuu, yleisö huutaa, kun Suomi tulee tuomo ruutuun. Väliin Scott Hannan. Peltonen tulee kulmaan, mutta hänet niistetään irti kiekosta. Näin lähtee Coloradon ilkeä pakki Adam Foot tuomaan kiekkoa eteenpäin. Richards, viime pudotuspelien paras pelaaja. Jokinen. Brodeur maalin takana, kiekko kuitenkin hänen maalansa ylitse, selänneen Timonen. 57 sekuntia ylivoimaa jäljellä, Koivu odottaa kiekkoa maalin sivustalla. Nyt tulee selänneen Lehtisen avuksi kaivamaan kiekkoa, selänne saakin sen. Niedermayer ronkkii selännettä ja näin Kanada pääsee kahdella kahta vastaan liikkeelle. Jänien laukaus kuitenkin nousee Salon luistimista päätyyn ja vielä on 35 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Vauhdissa on Saku Koivu, vauhti kuitenkin loppuu, kiekko selänteelle. Koivu itse syötön perään ja Koivu menee aika pahan näköisesti päin päätyä, mutta Suomen ylivoimasta siitä ei tule yhtään mitään, 19 sekuntia sitä on vielä jäljellä. Ja kaiken lisäksi Foot käy siinä vielä nokkimassa ikävästi Saku Koivua. Smith Drape kiekon perään, 8 sekuntia enää Suomen ylivoimaa jäljellä. Se ylivoima oli ja meni, mutta nyt tulee vielä Hentunen. Ja Hentusen veto jälleen hiukan hermostuneen oloisesti, kahdesti hermostuneen oloisesti Brodeur torjuu ja Suomella on hyvä paikka, kun Hagman yrittää huitoa kiekkoa läheltä sisään. Pienessä panikissa Kanadan puolustus vetää kiekkoa pitkänä päätyyn ja jälleen on pienen breikin aika. Tervetuloa takaisin Kanada Centeriin, Toronto Maple Leafsin kotihalliin, jonne mahtuu 19 000 katsojaa. Tänään tänne huippupaikat biletin on saanut 650 Kanadan dollarilla, joka on sellaiset 400 euroa. Eli oikein isoa köriä. Tänne ei kovin monella ole varaa ollut tuoda. 2-1 Kanadan johto. Martin Saint-Louis ottaa kiekon. Hänen voimansa eivät tällä kerralla riitä. Väänänen, Niko Kapanen, Hentunen, Hagman ketjuna jälleen Suomelta. Väänäseltä Hovella syöttö. Hagman luistelee kiekon perään. Jälleen epävarmasti käsittelee kiekkoa kipeän ranteensa kanssa. Martin Brodeur. Saint-Louis, nopea luistelija Gagnier. Saint-Louis tulee tilanteeseen ja syöttö Gagnierlle. Richards on maalilla, menee maalin taakse. Siellä on myöskin mukana Hagman. 4.55 tätä erää jäljellä. Ja aivan jäähy rajamailla liikutaan tässä. Jäähyä ei kuitenkaan Hagmanille onneksi tilanteesta vihelletä. Ja kiekko tulee Kiprusovin maalin sivustalle. Tässä kipper ei huomaa oikeastaan tilannetta lainkaan. Hänen Richards Suomen maalin taakse.
Ja Kiprusov ei tälläkään kerralla oikein tiedä, mihin pitäisi kiekkoa pelata. Ja suomalaiset joutuvat jälleen jonkinmoiseen paniikkiin. Ja nyt lentää kiekkoa ja lapaa yhtä aikaa. Ja maalin takaa kiekko tulee luukulle. Ikillä vetää ja vain onni pelastaa Suomen nyt kolmannelta takaiskulta. Pitkästä aikaa suomalaisten hyökkäys lähtee sillä lailla liikkeelle, että miehiä on mukana riittävästi. Peltosen syöttöyritys keskelle epäonnistuu. Tuomo Ruutu. Ja kiekko tulee Sami Salolle. Vihainen laukaus. Se menee kuitenkin ohi. Maalin Väänänen. Niedermayer. Hyvin ajaa Peltonen nyt Niedermayeriin kiinni. Suomalaiset saavat kiekon. Väänänen. Jokinen lähtee kulmaan. Selänne on tullut jälleen. Salo jälleen maalille. Ja kaiken lisäksi Selänne menee hyvin maskiin. Mutta nyt pitkästä aikaa Suomelta erittäin hyvää pommitusta kohti Brodeurin maalia. Selänne. Kiekko pysyy sitkeästi suomalaisten ulottuvilla. Selänne yrittää kääntölaukausta. Se jää kuitenkin Niedermayerin luistimiin. Niedermayerin nopea syöttöyritys keskelle. Säkikille. Tämä ei tavoita kiekkoa. Väänänen. Brodeur joutuu nyt pelaamaan mailalla koko ajan. Ja se on hänelle äärimmäisen hankala tilanne, koska ranne on siinä kunnossa, ettei se oikein mailalla pelaamista kestä. Pitkästä aikaa pitkä kiekko ja aloitus kanadalais päätyy. Suomessa oli hyvää painetta tuossa. Nyt me näyttää erillistä Kanadan myllytystä, mutta sen jälkeen Suomella oli kyllä pitkään kiekko. Ja Sami Salo ampui pari kertaa tosi vaarallisesti. Kiekko tuli se. Tässä Suomella on onneakin mukana, kun Ikila paukuttelee läheltä ja Kiprusov joutuu pomppimaan edes takaisin eikä näe kiekkoa. 16 torjuntaa tähän mennessä. Laukaukset kuitenkin tasan 18. Ryan Smith. Heiklin luistimia kohti kiekkoja näin. Barry hakee sen kulmasta. Hänen joutuu potkimaan kiekkoa ja hyvin tulee sitten Niko Kapanen jälleen järkevästi peliä lukien tilanteeseen. Hagman. Le Cavalier on liian iso mies tähän tilanteeseen ja näin suomalaiset joutuvat jälleen pakittelemaan. Kiprusov. Barry. Hagman. Saa ottaa rauhassa. Tällä kerralla saa ottaa rauhassa kiekon haltuunsa. Yleensä näissä tilanteissa on heti vastustaja kiinni. Bowmister. Pitkä kiekko. Pitkiä tulee nyt paljon. Maitila näyttää olla vähän pientä. Silmäkulma auki ruman näköisesti. Hagmanin maila osuu suoraan Smithiä kasvoihin. Tässä näin. Kyllä. Anteeks. Ei varmaan pitäisi vakavampaa, mutta näistä tilanteistahan tulee jäähy, jos tuomarit vaan ovat hereillä, koska jokainen on kuitenkin omasta mailastaan vastuussa. Foot ampuu ja reboundin pääsee lyömään Down Thornton. Siinä Kiprusovilta kaksi torjuntaa kuitenkin samaan nippuun. Suomi maalin perässä, kun erä on jäljellä 2.25. Thornton. Koivu on menettänyt mailansa, Selänne, Thornton. Nyt on vaikea näköinen tilanne. Thornton pitää kiekkoa edelleen. Ja näin pääsee kuitenkin Suomi purkamaan. Lehtinen. Koivu edelleenkin ilman mailaa jäällä. Tässä näin juoksee kiekon perässä. Brewer. Koivu pystyy painumaan saman tien vaihtoon. Saadaan mailallinen mies tilalle. Down. Kipper koppaa helposti. Antaa vähän vaikean palan kuitenkin Sami Salolle. Jarkko Ruutu, Riku Haal, Mikko Eloranta Suomen ketjuna. Tämä on ollut tänään hyvä osa Suomen hyökkäyksiäkin, eikä pelkästään missään jarrukentän roolissa. Ruutu ajaa kovan niitin, mutta Kanada tulee. Niedermayer, ja vähän samasta paikasta hän ampui 2-1 maalin. Säkik, Niginla, uudelleen Säkik. Sami Salo pitää huolen siitä, ettei Lemieux saa maalin takana kiekkoa. Ruutu, Suomen maalintekijä, Riku Haal. Hänen Iginlalle. Barry nousee Iginlaa kiinni. Peltonen sen verran. Lemieux pääsee nappaamaan Peltosta hihasta, ettei tämä saa kiekkoa. Tuomo Ruutu. Richardson vastassa. Röyhkeästi menee Ruutu ja nyt on paikka ja Tuomo Ruutu tekee ensimmäisen aamaottelun maalinsa. Ottelu on 2-2. Todella röyhkeästi itseluottamusta uhkuen tulee Tuomo Ruutu läpi koko puolustuksen ja vetää kiekon häkkiin. Numerot ovat 2-2. Aivan loistava esitys. Aivan uskomaton. Turmaksen hienompia maaleja. Kaistaa taklaukseen ja
ajaa miehestä ohitte. Mahtava yksilösuoritus. Jotain Suomen itseluottamuksesta ja tästä rohkeudesta pelata kertoo se, että Suomen molemmat maalit, ne ovat olleet tekijöilleen ensimmäiset aamaottelumaalit. Erää jäljellä, tasa minuutti, peli on 2-2, siinä iloinen maalintekijä. Kiekko pannaan jemmaan. Tämä on tahtomaali. Kukaan ei tule luottamaan sitä tuomata. Se meni sillä asenteella, että nyt mennään eikä meinata. Tässä turnauksessa ainoa Blackhawksien edustaja Tuomo Ruutukisko numeroiksi 2-2. Lehtinen. Lyydman toinen syöttöpiste jo tänään. Sopii hyvin sadannen aamaottelun kunniaksi. 2-2. Leijonan ilme on jälleen huomattavasti iloisempi. Numminen tuo väkisin kiekon keskialueelle. Thornton on leikissä mukana. Timonen, 20 sekuntia vielä erää jäljellä. Suomi on tullut jälleen rinnalle. Kanada ei saa mitään ilmaiseksi. Tilanne paitsi on 9 sekuntia jää vielä pelaamatta. Oivalliseen paikkaan. Tärkeäseen paikkaan maali. Kyllä Suomi voi mennä taas vai puhukoppiin hyvillä fiiliksillä, koska Suomi on pelannut paremman erän kuin Kanada. Kanada on ollut omat paikkansakin ja aikansa tässä erässä, mutta Suomi on kyllä mun mielestä niskan päällä. Aivan ilmiömäinen esitys Tuomo Ruudulta. Hän saa Lyrmanilta hyvän syötön poikittaisluistelun keskialueella ja sen jälkeen ohi koko Kanadan puolustuksen ja ohi Brodeurin vielä päälle päätteeksi. Keväällä Tuomo Ruudulta jäivät MM-kisat väliin. Tämä erä päättyy tähän ja edelleenkin tasatilanne päällä. Kolmas erä. Huhhuh, minkälainen erä on luvassa. Tuomo Ruutu näyttää koko kiekkomaailmalle, että huippujen seassa hän ei kalpene, ei yhtään. Aivan loistava maali. Tuomolla ilmeisesti ei ole vielä polvikaan ihan täysin parantunut, että on vielä vähän kuntouttamassa senkin suhteen. Että ja nyt pystyy menemään tollaan. Nopeasti. Joka tapauksessa tällä kaudella hän sopeutui NHL, vaikka alussa oli hiukan ongelmia. Tervetuloa takaisin Torontoon ja Canada Centeriin, jossa Kanada-Suomi World Cupin finaali on tilanteessa 2-2. Kolmas erä alkaa. Nyt ollaan tilanteessa, jossa hiukset alkavat nousta pystyyn vähän kaljummillakin katsojilla. Kanada ei ole tappiolla. Siellä ei ole ollut kertaakaan tappiolla vielä koko turnauksen aika. Tähän paikkaan sopisi se ensimmäinen kerta oikein mainio. Kyllä, nyt on hyvä aika. Kyllä. Suomi on. Suomi kirittää maalipaikoissakin tokassa edessä tasoihin, on 9-9 ja taklaukset on edelleen hyvät ja laukaukset on lähellä. Suomi on aivan tasoissa ja itse asiassa toisessa edessä on vähän edelleen niin asenteella. Että kyllä tässä siltä näyttää, että kyllä tässä vielä Kanada jossain vaiheessa on tappiolla. Ja Tuomo Ruutu näytti leijonamallia vähän koko maailmalle. Kyllä, porukan nuorin kaveri. Ja toiseksi nuori, mitä on kuitenkin nuori, mutta päästä, niin osoittaa tuollaista menoa tämmöisessä pelissä, niin kyllä se varmasti nostaa fiiliksiä penkillä. Ja se, mitä puhuttiin Brodeurista, niin hän ei aivan oma itsensä tänään ole. No ei oo, että tietysti nämä kaksi maalia niin ei voi kyllä laittaa Brodeurin piikkiin, mutta siinä on ollut paljon hermostuneisuutta ja semmoisia tilanteita, että jos Suomella olisi ollut pikkusen enempi säkään, niin olisi joku päässyt tuikkaan riipaunin sisään. Että kyllä nyt Suomen pitäisi vaan saada enempi liikettä Brodeurin eteen ja laukaukseen ja testata, että onko se anne vai mikä se on, että mistä se johtuu tuo hermostuneisuus. Kanada on tehnyt molempien erien alussa maalin. Ensimmäiseen tarvittiin vain 52 sekuntia, toiseen sitten jo hiukan enemmän, 3:15. Aina valmentajat ja pelaajat kaikki aina puhuu, että erien 5 ensimmäistä minuuttia ja 5 viimeistä minuuttia ja toinen tekee maalin tai itse tekee maalin ja niiden jälkeen. Nämä on sellaisia tärkeitä hetkiä pelissä ja Suomen täytyy olla tosi tarkkana siinä. Kolmas erä käytiin hetken kuluttua. Saku Koivu on valmis aloitukseen. Vierellä on Teemu Selänen. Tämä kaksikko ei ole ampunut vielä kertaakaan maalia kohta. Koivun ketjun pitää haastaa enemmän Kanadan puolustajia. Tämä on muutaman kerran päässyt ajan sisään siniseltä, mutta sitten me ollaan yritetty kurvata sisälle sinisen jälkeen ja se on aina tyrehtynyt siihen. Nyt vaan täytyy saada pari, vaikka ihan räkäkin laukausta ja yrittää reboundia, mutta täytyisi vaan haastaa enemmän Kanadan puolustajia. Kolmas erä käyntiin. Teppo Numminen mailatehtailija tehtailee tästä kiekon omalta alueeltaan pois. Koivu, veto päätyy. Perään liukuu Brewer, siellä on myöskin Teemu Selänne, kiekon ottaa Dawn, vauhdissa on Joe Thornton.
Timonen on vastassa. Laukaukset 12-12 toisessa erässä. Eli tässäkin valossa peli on hyvin tasainen. Thornton nyt on Downilla paikka ja se on 3-2 ja jälleen Kanada tekee ensi hetkillä maalin. Nyt tähän ei tarvita kuin 34 sekuntia ja taas lähtee Kanada yhden maalin karkumatkalle. Down maalin tekijä. Shane Doan on vahva mies, joka antaa mahdollisuuden, niin se kyllä vaikka pitää maalivahdin mukana kiekon maaliin. Että Suomelle kasvatti pieniä henkisiä lapsuksia tässä. Aivan yksi jää Doan pyörimään Suomen luukuun. Suomi pelasi sitten se pikkusen pihalle kulmassa, että niin kuin aikaisemmin tässä pelissä Suomi vastasi tilanteessa, niin Suomi pelaa, että täällä on itsensä ulos ja nyt ne vähän kompuroitti kulmassa ja kävi tällainen ja Doan osui oikeaan paikkaan. Kolme maalia Kanada on tehnyt Suomelle ja nyt tulee Suomen toisen maalin tekijä Tuomo Ruutu. Syöttö Jokiselle ja kovin on sekava tilanne. Tässä on Säkik, mutta nythän menettää kiekon, saa sen sitten uudelleen lapaansa. Salo vahvasti murjaisee kiekon itselleen. Nyt on Ruutu paikka, mutta Brodeur tällä kerralla kiekon tiellä. Ihaltavaa peliä Tuomo Ruudulta edelleenkin. Kyllä, ja varmasti nosti miehen fiiliksiä, että heti perään tuli uusi paikka. Ja jälleen tässä se Kanada tässä pelissä ikävä kyllä. Suomella on pari tämmöistä pientä mokaa sattunut ja Kanada on niistä rankassu. Että Kanada ei ole periaatteessa ansainnut. Kanada ei ole pelannut niin hyvin, että ne olisi luonut paikkoja ja vääntänyt paikkoja. Että ne on vähän Suomen pienistä tämmöistä kömmähdyksistä aina tullut. Thornton ja Foot olivat maalin syöttäjinä. Maalintekijänä Shane Doan, joka teki ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa. Ja nämä erien alut, sitä on hoettu väsymiseen saakka ja siitä ei puhuta yhtään enempää. Suomi on helisemässä jälleen, kun Kiprusov pystyy pysäyttämään kiekon etunurkkaan. Sitä oltiin murjomassa jo kipperiäkin häkkiin, mutta tärkeintä on, että kiekko ei mene sisälle. Ja Kanada Centerin katsomo on kuitenkin herännyt jälleen viiltävään mylvintään. 20 torjuntaa Kiprusov on tähän mennessä tehnyt. Kesällä hän keräsi voimia Turun saaristossa kaksi kerran mökillä ja teki sitten myöhemmin Urpo Ylösen kanssa hieno säätöä, joka on tuottanut nähdynlaisen tuloksen, mutta nyt on vaikea ilta Kiprusoville. Richards jälleen tulee paikka, sivuverkko heilahtaa kun Genie ampuu. Richardsin syöttö taaksepäin, se on liian löysä, Hentunen pääsee väliin, mukana on Hagman taaksepäin, Niko Kapanen vetää, Brodeur saa luistimen väliin. Oli kaunis yhdistelmä, mutta Suomi on jälleen, se on jälleen taka-ajajan paikalla. Suomella oli vähän huono vaihto, siinä on ollut pari kertaa huono vaihto, ja tossakin meinasi varkain päästä Kanadan poika läpi tänne, onneksi ne ei sen kunnon kiekkoon mukaan. Kanada on siis arvottu tässä ottelussa kotijoukkueeksi ja NHL-tyyliin kotijoukkueella on tummemmat paidat. Kanada olisi halunnut pelata valkoisissa, koska se voitti Salt Lakeissa valkoisessa peliasussa. Näin taikauskoisia täällä ollaan, mutta nyt Suomi runtaa väkisin kiekkoa päätyy. Siinä tekevät jälleen nämä varsinaiset lihamyllyt hommia, eli Mikko Eloranta ja Jarkko Ruutu. Energisesti Ruutu painaa jälleen perään ja sieltä tulee sitten Eloranta. Ukkoa kaatuu ja suomalaiset saavat revityksi kiekon. Mailaa menee säpäleiksi. 3 minuuttia täyttyy pian kolmannesta erästä. Kovaa taistelua ja tällaista sytykettä tähän tietysti tarvitaan. Kaikki likoon. On ollut hyvä vaihto ja vanha kaksikko Hentunen Kapanen oli juonimassa hyvää tilannetta Suomelle. Kanadalaiset on erittäin taitouskoisia nyt pelipaitoja ja muitakin suhteen, mutta itse kylläkin meinas käydä kömpelöstä, kun ei meinas saada samaa paittaa pesulasta, mikä oli USA-pelissä päällä. Että kaikki on samalla lailla tehty kuin USA-peliin, että pitäisi onnistua. Wayne Gretzkin mukaan kanadalaiset näyttävät suuremmilta punaiset paidat päällä ja nopeammilta valkoiset paidat päällä. No nyt he näyttävät sitten kai Gretzkin mukaan suuremmilta tässä pelissä. Ja hiukan suuremmilta he näyttävät tällä hetkellä kuin leijonat, koska johtavat tätä ottelua 3-2, mutta Leijona ei ole viimeistä karjaisua vielä tänä iltana toivottavasti sanonut, eikä murjaissut. Tässä on Sami Salo, poikittaissyöttö jää lyhyeksi. Kanada katkaisee. Rigger, Thornton, Thorntonin syöttö keskelle. Sen kuitenkin Salo hyvin katkaisee. Rigger,
Ja nopea veto Thorntonilta. Nyt on tämä ketju Thornton, Draper, Dawn elementissä. On pelannut todella pirteästi, että tämä pitäisi periaatteessa olla toisten päin, koska he on jahtaajia. Ja nyt on kääntynyt kupit toisten päin. Varsinkin Dawn on ollut väkivahva ja Thornton on taitava, vaikka iso kaveri, niin erittäin taitava maailmankäsittelijä. Ei voi antaa tämmöisiä paikkoja syötällä ampua miehenä. Tässä ottelussa Suomi on tullut 2 kertaa takaa tasoihin. Onnistuuko se tekemään saman tempun vielä tässä kolmannessa erässä? Sitä me kaikki toivomme, kun otteluaika on jäljellä varsinaisesta peliajasta 16.28. Lemieux ohjaa kiekon Joe Säkikille. Ottelun avausmaalitekijä jättää jälleen Lemieuxlle. Kiprus on maalin takana. Säkik sinne kuitenkin kulmaan nopeasti. Siellä on myöskin Kimmo Timonen. Säkik irtaantuu Timosen vartioinnista. Säkik tulee vetäyrystystä. Ja kanalaisilla valtava pyöritys ja paikka. Kiprus on katselee jo selkänsä taakse. Sinne ei kiekko mene. Tässä tulee sitten Tuomo Ruutu. Ruutu jättää Peltoselle. Peltonen Jokiselle. Jokinen vetää liian pienestä kulmasta. Laukaisuyritys lähtee ja se kilpistyy vastustajan mailaan. Lemieux on tilanteessa. Siinä on myöskin sitten Scott Hannan, joka rauhoittaa Kanadan hyökkäykseen lähtöä. Suomikin pääsee tilanteessa vaihtamaan uusia miehiä jäälle. Hannan lähtee kuskaamaan kiekkoa ylöspäin. Hentunen on välissä. Mukaan nousee Kapanen ja pilli soi. Käsi syöttö näyttää tuomari. Joe Säkik näytti vahvuutensa, vaikka pieni mies. Niin Timonen pääsi aika hyvin taklaan, mutta Säkik pystyy laittamaan olkapäätä vastaan. Vaikka taitopelaaja, niin on kyllä ruutiakin takana. 181 senttiä ja 80 kiloa. Joe Säkik. Kaikkien aikojen pistetilaston 16 NHL:ssä. 4 pistettä enemmän muuten kuin Jari Kurrila. Säkikillä 1402 ja jokainen voi laskea sitten paljonko Kurrila on. Brewer. Välissä Jukka Hentunen. 15.20. Suomen armon aikaa jäljellä. Lyydman, 2 maalisyöttöä tässä ottelussa. Hentunen on pirtee tämän erän alussa, on mennyt tilanteisiin tosi hyvin. Miten uskot, että Suomen pelutus menee, jos tässä nyt ollaan pitempään takaa jo asemassa? Voi ehkä joutua pistämään penkin 3 ketjuun, mutta tällä hetkellä on vaikea tässä vaiheessa sanoa, ketkä siinä pitäisi olla niissä 3 ketjussa. Siinä Joe Säkik, jonka kroatti vanhemmat muuttivat Atlantin toiselle puolelle 17-vuotiaana. Ja 16 kautta on Jackie ehtinyt pelata samassa organisaatiossa. Quebec Denver akselilla. Ryan Smith saa vasta vihellyksen jälkeen kiekon. Tämä aloitus pannaan uusiksi. Le Cavalier. Tampa Payne. 1-3 tämän joukkueen Stanley Cup -voittajista ampuu suoraan aloituksesta. Kiprusov on kuitenkin ajan tasalla. Rigger jää kakkoseksi keskialuun pikkuspurtissa. Jarkko Ruutu tekee jälleen töitä. Hagman tulee tilanteeseen mukaan. Ja nyt kiekkoa ongitaan sitten 5 miehen voimin. Ryan Smith, jolla on eniten Team Canada -edustuksia tästä joukkueesta. Edmonton hyökkää ja Smith tökkää kiekon taaksepäin. Väliin Jarkko Ruutu. Suomalaiset lähtevät, kun 14.50 on peliaikaa jäljellä. World Cup-finaali menossa. Suomi on tehnyt jo valtavan yllätyksen siinä, että se pelaa tässä ottelussa, mutta nyt tarjolla olisi todella suuri vonkale. Pystyykö Suomi vielä tarttumaan tähän tarjolla olevaan kaikkien aikojen suomalaiskiekkosaavutukseen? Maailman parhaat pelaajat ovat todellakin tässä turnauksessa mukana. Heistä yksi on tässä, Scott Niedermayer, jolta on muutaman kerran mopo lähtenyt käsistä tänään. Tosin hän teki joukkueensa toisen maalin. 3-2 Downin maalilla johtaa Kanada. Yleisö mylvii, kun Down spurttaa jälleen kiekon perään. Timonen on kuitenkin paikalla ensimmäisenä. Uudelleen paikalle Kimmo Timonen. Suomi vaihtaa ketjun. Peltonen, Jokinen, Ruutu tulevat jäälle. Numminen paitsio. Pian takaisin Torontoon. Suomen joukkue lähtee kotimatkalle heti aamulla. Lähteekö se mestarina vai hyvänä kakkosena? Se selviää todennäköisesti aika pian.
Kun ensimmäisellä kaudella tekee 76 maalia, niin sit on vaikea pitää tasoa yllä, mutta Teemu on kyllä mahtava pelaaja, joka on edelleen hyvä, että vaan tarvii jääaikaa ja paikkoja, niin vielä on luistin kunnossa. Ja tässä turnauksessa Teemu on noussut kuitenkin Suomen kaikkien aikojen ykköseksi Canada Cup World Cup -tilastossa. Hänellä on 11 pinnaa, eli siinä ovat Christian Ruuttu ja Ise Hagman jääneet kakkosiksi. Heillä on kummallakin 10 pistettä. Hallitsivat vielä tätä tilastoa ennen tätä turnausta. Tänään Suomen maalintekijöinä siis ensimmäistä kertaa maajoukkueessa onnistuneet Tuomo Ruutu ja Riku Haala. Bäri menee maalin taakse. Säkik ei saa kiekkoa tällä kerralla. Jokisen kimpussa on Iginla. Jälkärin lemmikkien, Flamesin lemmikkien suosikki. Tuomo Ruutu, veto päätyyn. Ville Peltonen liukuu sinne, ottaa kiekon Adam Footilta. Lemieux pelaa kiekon eteenpäin. Säkik nostaa sen keskialueelle. Siellä on vastassa Sami Salo. Brewerilla on vaikeuksia kiekon pysäyttämisessä. Ja lisäksi paikalle tulee Tuomo Ruutu, joka antaa siinä Blackhawks terveiset kunnon taklauksella. Hentunen. Hentusta vastassa on Genie. Tuomo taklasi pari kertaa aika hyvin ja kävi iso Marjokin taklaamassa. Ja Marjo katsoi perään sen näköisenä, että ei poika aina hyppinyt nenille, mutta osoittaa Tuomon luonteen, että ei kumarilla kuvia. Ja jos nyt ei taklata, niin koska sitten? Ja varmaan tulevaisuuden Canada Cup World Cupin tilastot voi mennä kyllä sekaisin, kun Tuomo pääsee pelaamaan muutaman turnauksen, niin ne pisteet varmaan rupeaa ropisee monelta. Evun kasvatti on kuitenkin tänään tehnyt sellaista jälkeä, että sitä ihaillaan joka puolella maailmaa. Tässä World Cupin finaalissa loistava maali, tasoitus 2-2. Nyt Suomi on kuitenkin maalin takaa jo asemassa, kun 12,5 minuuttia on enää peliaikaa jäljellä. Jos varsinaisen pelin jälkeen tilanne on tasan, pelataan jatkoeriä niin paljon kuin tarvis on, eli seuraavaan maalin saakka pelataan. Lehtinen, Kapanen, Hentunen, siinä Suomen ketju nyt, eli Summanen ja valmennusjohto on alkanut muokata uuteen uskoon, että ketjuja Lehtisellä on paikka, mutta Brodeur torjuu. Tuleeko Suomi vielä kerran tasoihin, meneekö se ohi, se selviää seuraavien minuuttien aikana. Nyt ainakin ammutaan ja se on hyvä asia. Hentunen, Kapanen on pelannut erinomaiset tässä alussa ja Jere pystyy pelaamaan kenenkä pelaajan kanssa tahansa ja luomaan paikkoja. Jerellä tänään onkin pari paikkaa ja tässäkin on niin nätisti luotu tilanne, että näin kuitenkin 32-vuotias kolminkertainen Stanley Cup-voittaja ja 4 lapsen isä Martin Brodeur selvittää tämän tilanteen. Hänen isänsä pelasi 56 Kanadan olympiajoukkueessa ja on Montrealin kuuluisa valokuvaaja ollut. Ja nyt on vaikeuksissa Brodeur. Draper huitaisee kiekon kuitenkin keskialueelle. Suomalaisilla on nyt hyvä taka-ajo menossa. Toivottavasti tämä ei hyydy tämä meno Draper. Draper, tämä ketju on pelannut Kanadasta kyllä loistavan ottelun. Johnson, Down, kolmannen maalin tekijä on maalin takana. Siinä on myöskin Lydman. Lydmanilta eteenpäin Niedermayerille. Niedermayer Johnsonille maalin taakse. Selänne vastaan Down. Lydman ottaa kiekon ja sitten tulee hirveä mälli, kun Johnson painaa Lydmanin päin seinää. Koivu. Vauhti pysähtyy. Suomalaishyökkäys jää sinne reunukseen ja Rigier Yrimäen kautta takaisin Rigierille. Nyt näyttää pahalta. Iginla! Kova veto ja vastassa on oman seuran mies eli Kipper. Tässä on menossa Olli Jokinen ja Jokinen vetää rystystä, mutta Brodeur laittaa kuitenkin oven kiinni. Foot. Lemieux. Iginla lähtee vauhtiin. Keskellä on Säkik. Iginla pitää kuitenkin itse kiekon. Siirtää se sitten Adam Footille, joka tulee jälkijunassa tähän hyökkäykseen. Peltosen syöttö menee pitkäksi. Adam Foot ehtii tähän kiekkoon. Peliaikaa 10.25 jäljellä. Kanada johtaa tätä jännitysottelua 3-2. Käsikirjoitus aikaisemmissa erissä oli se, että Kanada teki erän alussa maalin. Suomi teki myöhemmin sitten tasoituksen. Toistuuko tämä vielä kolmannen kerran tässä ottelussa? Toivottavasti näin on. Jere Lehtinen maalin takana. Siellä on myöskin Jukka Hentunen ja Niko Kapanen on ketjun kolmas mies. Bäri ampuu, Brodeur torjuu. Aki sai pidettyä. Pian takaisin Torontoon.
johtavat 3-2 Kanadalle. Suomelta jäällä nyt Selänne, Koivu, Eloranta, Timonen, Numminen ovat pakki parina. Jälleen on Thornton Koivua vastassa tässä aloituksessa. Koivulta kiekko taaksepäin, mutta tässä Timonen ei uskalla ottaa riskiä ja lähteä ottamaan tätä irtopalaa. Ja se on selvää, että tässä kohdin yksikin harkitsematon riski. Kanada napauttaa neljännen maalinsa ja peli alkaa olla ohi. Eli siinä mielessä vielä on pakko pelata suhteellisen varovasti. Koska aika on, 9.34 on jäljellä. Adam Foot ottaa kiekon, mutta vain hetkeksi. Timonen. Kanada lyö keskialueen tällä kohdin tukkoon ja Suomen hyökkäys jää siihen. Numminen vispaa kiekon päätyyn. Siinä lyötiin Suomen kyllä hyökkäyksen lähtö lähes toivottomaksi. Kanada on Thorntoniketju on ollut tosi aggressiivinen, että siinä ei Teemu ja Saku ei ole päässyt oikein vauhtiin ollenkaan. Ja itse asiassa Kanada vaihtaa hyvin. Nytkin Thorntoniketju pelasi lyhyen vaihdon ja säkitti takaisin ja Suomi ei päässyt vaihtaa. Ja se on aina takaisin ollut miehet mukana, niin ei päässyt vauhtiin. Nälkäisiä leijonia. Siellä nähtiin kuitenkin iso liuta vaihtoaitiossa. Ossi Väränen ottaa kiekon. Peltonen. Niedermayer. Rigger. Väänänen ensimmäisenä kiekkoon kiinni. Peltosen luistimista kiekko Jokiselle. Ville Peltonen vauhdikkaasti perään. Jokinen on keskellä. Ja näin tulee Lydman tilanteeseen mukaan. Lydman on syöttänyt molemmat Suomen maalit tässä ottelussa. Iginla. Kipper ohjaa kiekon kulmaan. Sekunnit käyvät. Ne käyvät jatkuvasti Kanadan eduksi. Tämä tilanne on paitsi jo. Hyvä on, että on. Suurella riskillä syötettiin vähän löysiä omassa päässä. Käni on tämmöinen pelaaja, jota ei välttämättä kauheasti huomaa. Ja omassa seurassaankin ei ole ollenkaan lähelläkään tähtikaartia, mutta on erittäin nopea ja hyvä käyttökelpoinen pelaaja. Richards on aloituksessa Riku Haalia vastaan. Hagman, Haal ja Jarkko Ruutu. Nyt tässä ketjussa, eli on pakkaa vähän pantu uusiksi. Kyllä on vähän, että totta saisi energiaa. Kanadalle riittää nyt se, että se rikkoo mahdollisimman paljon Suomen peliä. Richards. Haal hoitelee aloituksen kuitenkin Suomelle. Haal on pelannut 3 NHL-kautta tähän mennessä. Ja tässä ottelussa siis Suomen avausmaalin tekijä. Hän onnistui ohjaamaan ensimmäisessä erässä Lyrmanin laukauksen sisään. Haalilta kiekkoon Timoselle. Timonen lähtee rohkeasti haastamaan Gagnetta. Jarkko Ruutu. Syöttöyritys viivalle Haalille epäonnistuu. Ruutu hoitaa kuitenkin oman ruutunsa ja raapii kiekon takaisin Suomelle. Hagman kiekon perään. Ryan Smith. Suomalaiset saavat kiekon. Nyt Kanada pelaa selvästi varovaisemmin ja tässä kolmannessa erässä Brodeur on ollut jälleen oma itsensä. Hän on torjunut varmemmin ja oikeastaan kaikki mitä hän tekee on näyttänyt puolitellulta ja varmalta. Nyt nousee Le Cavalier Suomen päätyyn. Väri taklaa kuitenkin hyvin. Selänne, jonka varusteista kiekko tulee Niko Kapaselle. Kapanen, Hentunen, Selänne Suomen hyökkäjistä jäällä juuri nyt ja puolustajana Timonen, Numminen. 7 minuuttia enää tätä todellista jännitysnäytelmää jäljellä. 3-2 on Kanadan johto. Yleisö innostuu jälleen ja Kanada Centerissä. Täällä on 19 000 katsojaa paikalla. Draper huitaa sen kiekon Suomen puolustusalueelle. Nyt on ollut hetken vähän hiljaisempaa. Suomi ei ole saanut nyt kunnon hyökkäyksiä viimeiseen pariin minuuttiin. Eloranta pistää kaiken likoon ja saa tilanteessa varmasti aivotärähdyksen, sillä paikalle paukuttelee täydellä höyryllä Robin Rigger. Ja vähän aikaan ei Eloranta tiedä, ei maasta eikä kuusta yhtään mitään, liukuu vaihtoon samalla kun Kanada tulee vaarallisesti Suomen puolustusalueelle. Kipper ottaa tässä tilanteessa vaikka linnun kiinni, sinne jää ja näin 6.25 on jäljellä.
Eloranta uhrasi roppansa ja meni mahtavasti kiekon perään ja maksoi sitä kyllä sitä vähän hintaakin, mutta Regier on niin iso mies ja vähän näkyy pahanäköinen tilanne. Pää löi pleksiin ja vähän niska nytkähti, että toivottavasti oli vaan pieni hetkellinen tälli, mutta Regier on niin iso mies, että tuollaisella vauhdilla kun jäi sinne väliin, niin siinä on kyllä aika kovilla. Mutta niin kuin sanottu, niin Eloranta pani kaiken mikä varastoissa oli niin liko ja vähän enemmänkin. Siinä oli suurta leijonan sydäntä. Siinä tilanteessa Brewer pudottaa kiekkoon. Saa sen maalin takana. Saman tien sekoaa kello täällä totaalisesti isolla screenillä, mutta nyt se näyttää olevan jälleen ajan tasalla. 6 minuuttia tarkalleen on peliaikaa jäljellä. Vauhdissa on Jokinen. Vauhtia haetaan lisää Suomesta ja mainoksista hetken kuluttua takaisin tänne. Siinä loikahti tämän kolmannen erän viimeinen mainoskatko. Nyt 5.52 on jäljellä. Ja iloista kerrottavaa on se, että Mikko Eloranta näyttää istuskelevan muina miehinä Suomen vaihtoaitiossa. Eli vaikka hetkellisesti valot menivät pois, niin nyt kaikki näyttää ainakin hyvältä ja Eloranta ikitaistelija on jälleen pelissä mukana. Eli kova tälli, toivottavasti se oli vain tälli eikä mitään muuta. Säkik nostaa kiekon Iginlalle. Igilla vastaa Jokinen, Jokisen taklaus menee hiukan ohi, Igilla pitää taitavasti kiekon hallussaan. Näin vaihteeksi Suomen maali on uhattuna. Kanada johtaa ottelua 3-2. Lemieux, Regier, Lemieux jälleen. Maalin takana Iginla, siellä on myöskin Jokinen. Kiekko ei ole kenelläkään hallussa juuri nyt ja näin Tuomo ruutuu. Rohkea poikittaisyöttö omalla puolustusalueella. Niedermayer joutuu ottamaan pikku tällin Timoselta. Vain 1 jäähy kummallakin joukkueella tässä ottelussa tähän mennessä. 5-0-1 jäljellä. Yleisö alkaa riehaantua. Lyrman. Lyrmanin syöttö pystyy, selänen perään. Brodeur pystyy pelaamaan nyt mailalla selvästi paremmin kuin ottelun alkuvaiheessa. Lyrman ei saa kiekkoa, näin Salo syöttää vanhasta muistista puolustajalle, mutta Lyrmanhan on pois sieltä. Selänne, Koivu, Adam Footin perään. Brewer, Draper, vasemmalla laidalla täysin yksin. Thornton ohjaa kiekon päätyyn, Kanada pääsee vaihtamaan. 4.23, nyt Leijonien taka-ajoa ja rinnalle tuloa todellakin odotetaan. 4.16 on jäljellä, Brodeur ohjaa kiekkoa eteenpäin. Saint Louis menettää kiekon, sinne passahtaa jälleen Brodeurin hanskaan ja siellä myöskin pysyy. Kyllä joo, jotenkin varmemman olosta on ollut työskentely nyt ja muutama kiekon kestelykin on onnistunut vähän paremmin. Viime kaudella 11-0 peliä ja palkkakin on tollanen mukava $7 miljoonaa kaudessa. Sillä voisi ostaa pari rametukea. Mutta tässä oli jälleen, oli Kapanen Hentunen akseli, oli hyvin mukana. Että kovaa taistelua aloituksen jälkeen Timonen vetää ja jälleen se on siellä Brodeurin hanskassa. Kyllähän on niin monessa tiukassa paikassa ennen, että on niin rauhallinen, että sikäli vähän saman olemme kuin Kiprusovi, että molemmat on rauhallisia kavereita. Ihaltavasti ihan Kiprusov sen salamamaalin jälkeen kokosi itsensä ja torjui jälleen normaalisti. Hän sille ensimmäisen maalille voi nyt yhtään mitään, sille voi kukaan mitään. 3-2 Kanadan johto, 4-0-1 jäljellä. Kynsien pureskelu on menossa. Säkik vastaan Riku Haal. Lemieux, Numminen. Noikkuu selkäreppuna, inhottavasti kiekko pomppii. Samanlaisesta tilanteesta hiukan pääsi Draper tekemään Kanadalle tärkeä maali Tšekkiä vastaan. Sieltä tuli kenttämestarin erikoinen niin kuin tässäkin tilanteessa. Nyt se ei onneksi vie kiekkoa maaliin saakka. Baumeister heiluu Suomen kulmaan asti. Nyt tulee Säkik, Lemieux. Lähellä on, ettei legenda ratkaise tätä koko touhua. Ensimmäisessä erässä hän osui ilmasta joka kerta. Onneksi ei enää. 3.22 jäljellä. Hagman tulee vauhdilla. Kovaa taklauspeliä ja
armotonta raapimista ja taistelua tässä viimeisillä hetkillä. 3.11 on jäljellä. Vauhdissa on Brad Richards. Tässä on Carrier ja Kiprusova välissä tekee 2 torjuntaa. Pelastaa Suomen vielä taistelemaan tämän ottelun voitosta. 2.57 peliä aikaa jäljellä. Kanada johtaa tätä World Cup-finaalia. Carrier yrittää ampua. Richards veto. Maskia on edessä. Pienikokoinen se Louis Puri ehtii siitä, mutta Kiprusov tekee jälleen hyvän torjunnan. Jänien ottaa kiekon. Nyt Kanada pääsee vaihtamaan. Samoin Suomi. 2.38 on peliaikaa jäljellä. Suuri suomalainen unelma on tällä hetkellä aika kaukana. 2.25 peliaikaa jäljellä. Mahdollisuus on vielä vaikka mihin. Selän ei saa kiekkoa maalastaa sinivivan yli. Jälleen tulee Draper, Thornton, ja Thornton ottaa kiekon. Arvokkaita sekunteja tässä kuluu. Shane Doan on Kanadan sankari juuri nyt. Hän on tehnyt tämän erän ainoan maalin, mutta Suomi ei vielä ole viimeistä sanansa tässä ottelussa sanonut. 2 minuuttia on jäljellä. Adam Foot ottaa kiekon. Kiekko on aivan väärän värisillä miehillä juuri nyt. Lemieux, Numminen. Näytti jo siltä, että kiekko olisi ollut sinivivan yli. Sitä se ei ollut. Suomi ottaa varmasti pian Kiprusovin maaliltaan pois. Iginla, missä vaiheessa sopiva sauma siihen tulee. Numminen. Brodeur ohjaa kiekon Adam Footille. 1,5 minuuttia World Cupin viimeistä ottelua jäljellä. Mutta nyt katsotaan, mihin aloitus viedään. Se tuodaan siniviivan tuntumaan. Ilmeisesti menee just, ei ihan B-pisteelle. Suomi sai hyvää painetta. Ja nyt ei auta muu kuin kaikki mitä vaan löytyy. Kaikki mitä löytyy sekaan. Ja yleisö on ainakin tällä hetkellä hyvin innostunut tästä nähdystä. Laukaukset maalia kohti tähän mennessä. Kanada 33, Suomi 28. Tässä on tietysti aikalisän paikka. Suomella on viime World Cup-joukkueesta mukana 6 miestä, eli Numminen, Koivu, Lehtinen, Selänne, Peltonen ja Timonen. Kanadalla vain 4 96 joukkueesta. Silloinhan Kanada hävisi USAlle. Silloin pelattiin 3 finaalia ja 2-1 voitoin USA oli mestari. Kanada on missannut 6 Canada Cup World Cupista vain 2. Neuvostoliitto voitti mestaruuden 81, se murskasi Kanadan finaalissa silloin 8-1 numeroin. Montrealissa oli totisia naamoja paljon. Totista on touhu nytkin, 1.29 on jäljellä. Kipper on valmis lähtemään koska tahansa omalta työpaikaltaan vaihtoaitioon. Suomi ottaa jäälle Peltosen, Jokisen, Tuomo Ruudun, Timonen ja Salo ovat nyt pakkeina. Tässä korostuu aloitus, koska Suomen on nyt pakko voittaa, koska jos häviää aloituksen, niin heti menee liikaa sekuntia kellosta. Säkik, Jokinen aloituksen vastakkain. Säkik on voittanut näitä aloituksia, voittaa nytkin, mutta tämä aloitus pannaan uusiksi. Uusi yritys, samat miehet vastakkain. Olli Jokinen, Joe Säkik. Sinne menee punaisille tämäkin aloitus. Kipper oli jo liukumassa pois maaliltaan. Nyt tulee kuitenkin Bonavi Joe. Joe Säkik. Ja hän yrittää kätkiä kiekkoa alleen. Saada pelikatkoa Suomen päätyyn. Sitä ei tule. Näin lähtee Suomi. Minuutti 11 sekuntia peliaikaa jäljellä. Niin lähtee myöskin Miikka Kiprusov maaliltaan. Suomi ottaa 6. kenttäpelaajan. Mutta kulmassa Kanada saa kiekon. Mutta vain hetkeksi Salo ampuu. Brodeur joutuu torjumaan kilvellä. Viimeinen minuutti ottelusta käynnissä. Suomen maali on tyhjänä. World Cupiin haetaan nyt ratkaisua. Viimeinen peli on menossa 19. 50 sekuntia peliaikaa jäljellä. Suomi saa kiekon. Tuomo Ruutu, Ville Peltonen. Väliin kuitenkin Jerome Iginla. Iginla nostaa kiekon kohti Suomen päätyä. 40 sekuntia peliaikaa jäljellä. Kanada vaihtaa uusia miehiä jäälle. Samoin Suomi saa muutaman uuden ukon vaihdetuksi. Olli Jokinen menettää Thorntonille. Joutuu ottamaan melkoisen otteen Thorntonista. Jäähyä tilanteesta ei tule. Nyt pelataan viimeistä 1.5 minuuttia. Pelataan väärässä päässä. Kaukaloa pelataan Suomen päädyssä. Suomen maali on tyhjä. Ja vielä 20 sekuntia peliaikaa jäljellä. Yleisö ulvoo.
korvia vihlovan meteli täällä jo Kanada Centerissä. 10 sekuntia vielä Leijonilla aikaa saada edes laukaus aikaan kohti Martin Brodeuria. 7 sekuntia. Nyt on 5 sekuntia enää jäljellä ja suomalaiset eivät saa kontaktia kiekkoon. Tämä peli on ratkennut. Kanada ottaa World Cupin voiton. Tämä harjoittelun parissa. Täällä väki täällä Toronton kotihallissa ei ole mestaruuksia saanut juhlia kuin vuonna 1967 viimeksi. Leafsia kyllä muistetaan sitä joka päivä, koska täällä on niin fanaattisia ihmiset jääkiekon suhteen. 1967 on joka puolella koko aika, että kyllä ihmiset tietää sen. Näitä miehiä rakastetaan. Rakastetaan yli kaiken. Hetken kuluttua täällä. It's always great to win, obviously, and you want to finish on a good note, but I'm going to try to keep myself in shape next few years, and you never know what can happen. Chelios played at 43 years old this year, so. I'll let you go enjoy the celebration. Thanks, Mario. Guys? Well, Mario looked great. Pian jäällä nähdään tämä joidenkin ihastelema ja joidenkin vähän halveksumakin pokaali, World Cup-pokaali, jonka Torontossa syntynyt kanalaisarkkitehti Frank Gehrin on suunnitellut. Se on tällainen niin sanottu erilainen pokaali. Kiiltävä malja hohtelee symbolisen jääkuoren takaa. Tämän turnauksen MVP:ksi on valittu Vincent Le Cavalier. Tänään oli erittäin vaisua, ei kyllä mitenkään vakuuttanut tänään. Mutta toisaalta Le Cavalier kenttä sai aika vähän peliaikaa tänään. Joo, en tiedä, johtuiko siitä, kumpi oli ensiksi, että oli vaisua ja peli aika putosi vai. Mutta joka tapauksessa erinomaisia pelaajia, pelannut tosi mahtavan turnauksen, mutta tänään oli tämä ketju aika vaisua. 7 pistettä teki Le Cavalier ja hän tuli tähän turnaukseen idolinsa Steve Eisenmanin tilalle viimeisinä miehinä ja näin aika useasti käy, että jälki-ilmoittautuneet vievät koko potin. Tuhkimotarina. 6 NHL kautta Le Cavalier on pelannut ja kaikki Lightningissa. Täällä ilmoitettiin myöskin tämän turnauksen All-Star-joukkue, mutta tänne saakka siitä ei ole harmaata aavistusta saatu, koska möykkä ja meteli oli sen mukainen. Saitko sä Jyrki jonkin näköistä kokoonpanoa raavituksi? Martin Brodeur on ilmeisesti maalivahti ja Freddy Modin Ruotsista oli ilmeisesti yksi, sitten Vincent Le Cavalier. Ja jos en aivan väärin pannut merkille, niin Kimmo Timonen ja Saku Koivu olivat joukkuessa mukana. Mutta nämä ovat aika epävirallisia tietoja, eli täällä ollaan piippuhyllyllä, jonne ei minkäännäköisiä tilastoja pystytä kiikuttamaan. Tässä on iloinen Iginla. Mika had another great tournament and he's a world class goalie. Drum, congratulations on the win. Thanks a lot. Tsekkejä vastaan, se on sun maailmanloppu. Että sikälikin mikä se odotukset Kanadan joukkueella on ollut ja kuitenkin tulee voittaa tämän, niin se osoittaa kyllä heiltäkin henkistä vahvuutta ja osoittaa minkälainen joukkue on kyseessä. Ja nyt on pytty kannettu Kanada Centerin keskustaan, eli paljon puhuttu malja on siellä ja tässä on kaikkien aikojen paras jääkiekkoilija, joka on tätä porukkaa ollut kasaamassa. Mutta sitä pyttyä tulee jakamaan sitten Toronto-legenda Börje Salming, 53-vuotias ruotsalainen, joka oli 76 Kanada Cupissa tekemässä 2 maalia Tšekkiä vastaan. Silloin porukka veti standing ovationin täällä, ja sitähän tehdään täällä juuri nytkin. Legendat kohtaavat. BJ ja Super Mario. BJ on nostellut pyttyjä ja ämpäreitä ennenkin. Hän pelasi 16 NHL-kautta. Sai 700 tikkiä sinne sun tänne ja still going strong, kuten tämäkin mies.
ensi kuussa 39 vuotta täyttävä Mario Lemieux. Kanada voitti 76 ensimmäisen Kanada Cupin. Se voitti 84, se voitti 87, 91 ja nyt se kuittasi kauneusvirheensä. 96 USA siis voitti. Mutta nyt on jälleen Kanadan vuoro ja sieltä duunariosastolta tuli voittomaalin tekijä. Shane Doan ratkaisi tämän. Lyhyt yhteenveto, Jyrki. Mitkä olivat pettymykset? Entä positiiviset yllättäjät tässä World Cupissa? Suomen joukkue oli positiivinen yllätys.